Sain. Siis, tiedätkö sä, mä aloitin tämän liveen hyvissä ajoin, tai siis silleen niin kuin joku alle 10 minuuttia sitten. Sitten mulle laitettiin, että sä oot jo livessä. Sitten mä unohdin, koska mä en ole pitänyt yhteisliveä niin pitkä aikaa, mä unohdin kokonaan mitä toimii. Mä lopetin mun liven, menin sun liveen, mä ajattelin, että se menee sitä kautta. Sitten mä ilmestyin sellaiseen pikkuruutuun, mä en ole ikinä ollut tolleen livessä. Sitten siihen tuli se mun näppäimistö ja se ei lähtenyt pois, se alkoi vaan lagaa ihan huolella. Mä olin siellä, apua, mitä mä teen? Mut sit mä vaan suutan. Sä pääsit paikalle, kaikki on hyvin. Joo. Mut kun mä luulin, että sä oot myöhässä, niin mä en tiennyt, että sä oot vielä live jo niin kuin nyt. En mä ollutkaan myöhässä, mä olin 20 minuuttia ennen tää. No oisit voinut kertoa. Joo, mutta en mä pysty. Mä oon niin kiireinen. Joo, niinku oikein. No kerro, miten sä oot kiireinen, tämmöisiä alkukuulumisia. Mä söin kanaa äsken. Wow, Jerry, toi on siis merkki kiireellisyydestä. Ja se, Niinku paljon aikaakin siihen. no meni siinä nyt 15 minuuttia. Mikä meidän aihe on tänään? Meidän aihe on Afrikan tähti ja Yle ja Oho. jotain muuta. Mut eka mä haluan tietää siis, että ostitko sä siis auton? Joo. Minkä auton sä ostit? No jotain Jariksen. No ihan kelpo auto, mutta Volvot on silti hienompia. Järkiosto. Joo. Joo, mutta ihan hyvä. Mut oliko TikTok-rahoilla? Kyllä. No ei ollut. Ne oli jollain yhteistyörahoilla enemmänkin. Ei TikTokista saa rahaa. Niin kuin itse tästä sovelluksesta kauheasti. No ei saa. Ei. Niin, no mä veikkaan, että niillä summilla ei kyllä autoa ostella. Ei tiedä, et sä tiedä kuinka paljon mä teen TikTokista. No, en tiedäkään, mutta mä jotenkin silleen epäilen. No en mä tiedä mitään. Eihän tää kukaan tee Suomessa oikein. Niin, että se tulee enemmänkin kaikki niin ulkopuolisten tekijöiden, sitten kaikki yhteistyöt ja muut. Mäkin olin sanonut jotain yhteistyöpyyntöjä, mutta mä en tee kaupallisia yhteistyöitä, niin mä en... Miksi? Koska mä en halua olla kaupallinen kanava. Koska mä en kannata tuommoista kaupallisuutta ylipäätänsä. Ja ne oli jotain yrityksiä, jotka mainosti jotain koiranruoka, jotain... No ne väisti luodin kyllä sit. Siis, no, mulla on koira, kyllä mä tiedän, mikä niinku, silleen, vaikka meidän koiralla on hyvää ravintoa tällä tavalla, mutta... Ja sitten ne jotain silleen, ei-alkoholittomia oluita, mitä mä silleen niinku ideana kannatan, mutta en mä välttämättä silti tommoseen brändiin lähde. Ja sitten oli jotain muitakin, en muista, mutta... Joo, kyllä mä otan vastaan tietenkin. Mutta siis tollaista, Joo, mitä kuuluu? Me ollaan viimeksi kesällä varmaan pidetty live yhdessä. Joo, mä en itse asiassa rehellisesti muista, koska viimeksi on ollut. Olisiko kesällä sitten? Aika menee nopeasti. Mutta joo, ei kaikki hyvin samanlaista kuin ennen. Mitäs sinne? No niin, no kiva. No siis mulla ei ole mitään erikoista, vaan töitä. Nyt on noita vaalijuttuja ja silleen, siis kiireistä on mullakin. Ja vähän sit tulee silleen, mikä se on niinku prokrastinoitu tai sillä lailla, että niinku yksi päivä mä olin just silleen, että pitäisi tehdä, mulla on semmoinen to-do-list vaikka noihin vaaleihin liittyen, mitä pitää tehdä kaikkea. Sitten mä olisin, että vois vaikka järjestellä vaatekaapin, tiedätkö uudelleen tolleen perus. Mä en tiedä, käykö sulle koskaan tolleen, kun pitäisi tehdä jotain tärkeää, niin sitten tekee mieli alkaa, tiedätkö, vaikka tekee jotain ei niin tärkeää. Ei sit mä menen lukkoon, mä menen vaan makaamaan sänkyyn piiloon. Joo, mulkin käy kyllä tollain. Tai sille mä ahdistun sit kaikesta määrästä, mitä pitää tehdä, ja sit mä en saa tehty yhtään mitään. Joo, et sellaista se on. Mut joo, jutellaanko... Mä laitan volyymilla. Jutellaanko Afrikan tähtipelistä? Joo. Se on aika pinnalla ollut nyt ja aika villi asia. Joo. Onko sulla se peli itellä? Se on tuolla takana. Siis mä en, tiiäksä, kun mä näin sen sun videon tuohon aiheeseen liittyen, tiiäksä, mä kerron mitä mun tuli suoraan nyt niin kuin mieleen ekana. Mun tuli mieleen, että onko se niin kuin siis 15? Ei, mä oon 31. Niin, mutta kun mä katsoin sen videon, mulle ei tule mieleen, että sä oot niin kuin, tiiäksä, 30. Eikö sä 31? Joo, meillä on 10 vuotta ikäeroa, sori. Mut joo. Niin, siis kelaat 10 vuotta ikäeroa, silti mulle tulee sellainen vipa, kun mä katson sun video, että sä oot 15. Miksi?
koska siinä videon lopussa se tyyli niin kuin silleen, oot aika hiilenä jotenkin, että niin kuin, mä pidän kynsin ja hampaan kiinni tästä pelistä, mä en nyt muista tarkalleen mitä sanoit, mutta jotain ton tyyppistä sillä niin kuin, että sä et tuu todellakaan luopumassa siitä pelistä. Ihan kuin joku, tiiäksä, olisi tulossa repii sen sun kädestä. Toivottavasti ei tule. Niin kuin kiukkunen lapsi, tiiäksä, joka niin kuin, ei halua luopua jostain tavarasta. Tai silleen... Joo, ei se saa tota. Kuinka usein pelailet tota? En koskaan. Niin, joten miksi se on sulle niin tärkeä? Se on mun lapsuuden peli. Kyllä mä sitä voi pelaa, jos mun tulee vaikka siskon lapset pelaamaan, niin kyllä mä voin Afrikan tähtiä heidän. Onko se, niin kuin, tiiäksä, onko se säilyttänyt siis jokaisen pelin sun lapsuudesta? On mun aika pitkälti joo. Aika pitkälti, jos ei ne ole mennyt huonon kuntoon, niin joo. Eli onko se niinku hamstraaja tai niinku keräilijä yleisesti tuolla tavalla? Et. Se on vaan hyvä peli. Mun mielestä lautapelit on hyvä pitää, koska ne on ikuisia. Siis, mä voin myöntää meidänkin perheessä, meillä on hirveästi lautapelejä ja me ollaan siis muutenkin pelataan paljon kaikkea, mutta niinku, mä en kyllä koe tuollaista tunnesidettä niinku, mihinkään tuollaiseen. Tiesitkö sä muuten, että jos kokee tunnesidettä johonkin tiettyyn tavaraan, niin se on nepsypiirre? Ootko koskaan miettinyt, jos sä oot nepsy? Ei. Tiedätkö, mikä on nepsy? Joo, en mä nyt osaisi määritellä varmaan hirveän hyvin, mutta on se tuttu aihe. Joo, eli neuroepätyypillinen, mutta siis joo. Mutta siis ihan vaan tiedoksi, tämä nyt ei ollut mitenkään silleen, että sä nyt olet tai et ole, koska ei mun asia eikä mun silleen hirveämmin kiinnosta, mutta silleen niinku, jos koet sidettä tavaroihin, niin se on piirre nepsyydestä yleisesti. Mutta joo, siis niin, mulle tuli siis mieleen, että sä oot siis lapsi, joka räyhää siitä, että siis jotkut ihmiset kritisoi jotain peliä ja sitten sä suutut siitä. Niin musta se on kummallista aikuiselta ihmiseltä. Nyt otetaan toi niin heti pois, mä en ole yhtään vihana. Mulle ei herännyt yhtään. Tää on enemmän niin kuin huvittunut ja vähän väsynyt, sanotaan näin. No. Mä en jaksa olla hirveän, tää menee jo niin hullukuriseksi, että... Kiihtynyt on se termi, jolla kuvailisin. Mä oon ehkä intohimoinen, kun mä puhuin, mutta en mä kiihtynyt ollut, eikä mä ollenkaan ollut vihainen tästä. Tää on ollut mulle komediaa ja tämmöstä... Mutta sä siis viet tämän komedian niin pitkälle, että sä siis pidät sitä niin kuin lautapeliä niin tuommoisella merkkipaikalla. Kyllä, mä luulen, että mä kehystän sen, mä luulen näin. Siis minkä takia? Saatko sä jotain niin kuin mielihyvää siitä jotenkin tosi paljon, tiedätkö? Vähän. Itse asiassa mä hain sen, koska mun mielestä tää on mun mielestä aika siisti tää niinku kansikin. Nämä värit ja kaikki, tää on oikeastaan aika hieno. Tommonen. Tää on oikeastaan aika hieno. No, sä jaoit tämän Paco Diopin tämän postauksen, jos puhuttiin muun muassa tässä pelissä. Luitko sä sitä postausta? Luin. Hän on paljon väitteitä, mutta ei yhtään perusteluja. Luitko sä niinku siis luitko sä sen vai luitko sä sen ajatuksella? Mä luin sen ajatuksella, mutta jotta voisi oikeasti mua kiinnostaa hänen yksi ulostulonsa, koska hän ei anna kommentoida sinne, eli hän ei ole valmis keskusteluun. Silloin kun ihminen on valmis keskusteluun, niin yksi haile, mitä hän on mieltä. No. Hän vaan ulostaa jonkun asian ja sitten hän ottaa sinne ne kommentit, mitkä häntä miellyttää. No ei se näyttää ne kaikista pahimmat kommentit. Se on hyvin perinteinen taktiikka. No, ei se nyt ihan tollakaan tavalla mene. Ootko miettinyt vaikka, että millaista vihapuhetta hän on saattanut saada siitä postauksesta? Varmasti on saanut. Niin mitä väliä silloin tähän? No, mä esimerkiksi jos mä haluaisin hänen kanssa keskustella tai sanoa jonkun epäkohdan tai olla eri mieltä jostain, niin mä en pysty. Hän on estänyt niin kommentoinnin. Siis, no sillä perusteella, että sunkaan kommentit ei aina ole kaikista asiallisimpia. On, itse asiassa mun sano yksi, mikä ei ole. No esimerkiksi kerran yksi henkilö teki videon ahdistelusta, mitä hän koki, ja sä kommentoit siihen tyyppisesti, että siis eikö enää nykypäivänä saa olla kohtelias, kun siinä puhuttiin ahdistelusta. Mikä tämä ahdistelu oli? Tämä oli siis tämmöisessä niin jossain julkisessa liikenneneuvossa niin käytyä jotain niin ahdistelua. Joo. Mies oli kysynyt hänen puhelinnumeroa. Oli siinä tapahtunut muuta. Ei ollut. Mitä mä luin siitä ja mitä siinä lukee, niin hän oli kysynyt puhelinnumeroa. No, mutta sitten otetaan, se oli myös kyseessä oli vanhempi ihminen, nuorempi, niin siis jos joku niin kuin, tiedätkö, huomattavasti vanhempi, jos esimerkiksi sinä pyytäisit mun puhelinnumeroa, se olisi todella kummallista. Se olisi todella outo. Todella kummallista, kyllä siinä on samaa mieltä, mutta eri syistä.
ei se olisi mun mielestä. Ei se niin kuin... Siis, Mikä se ikäraja on? Mikä se ikäraja on sun mielestä? No mun mielestä niin kuin silleen, siinä kohtaa, kun sä oot 25 plus, niin tiedätkö, sä seurustele ihan kenen kanssa sä haluat. Mutta niin kauan, kun sun niin kuin etuotsalohko ei ole kehittynyt niin kuin edes silleen about melkein kokonaan, niin mun mielestä niin kuin kenenkään vanhemman ihmisen, silleen 10 plus vuotta vanhemman ihmisen, ei kuulu yrittää iskeä sua. Eri mieltä. Ne on molemmat aikuisia. Ehkä mitä haluaa. No, mutta se aikuisuus, se, että Se ei ole. se, että joku ihminen on täysi-ikäinen, ei määritä sitä, että hän on aikuinen. Ei niin, mutta se määrittää ihan laissa sen, eli mitenkään ei voida puhua ahdistelusta, jos sä kysyt puhelinnumeroa aivan sama, minkä ikäinen sä oot. Eli siis... Voit kysyä ja toinen voi kieltäytyä ja sitten jatketaan elämää. Jerry, onko sun mielestä ok, että 50-vuotias seurustelee 16-vuotiaan kanssa, koska se on lainmukaisesti ok? Tämä on nyt ihan eri asia sitten taas. Ei ole eri asia. Sä sanoit, että on lainmukaisesti ok, niin nyt mä kysyn sulta, onko sulle ok, että 50V-mies seurustelee 16-vuotiaan henkilön kanssa? Onko se laillisesti ok, niin on. Onko se mun mielestä ok? Ei. Onko se outoa? On. Onko se outoa, että pyytää vaikka 50-vuotias 18-vuotiaan numeroa? On. Onko se lailla kielletty? Ei. Onko se ahdistelu? Ei. Niin siinä on kysymyksiä vastauksia. No totta kai se on ahdistelua, jos toinen ei esimerkiksi sitä numeroa tahdo antaa ja ei ole mitään syytä siihen. Että ei ole. Kai sä ymmärrät, että ahdistelu on subjektiivista. Se ei ole niin kuin mikään tiedätkö, objektiivinen asia, joka... Ei sitä voida loputtomiin pitää subjektiivisena, koska se, että mä sanon vaikka sua pölöksi, niin nyt sä voit sanoa, että hei, sä ahdistet mua. Mä voin ahdistua siitä, mutta se ei välttämättä ole ahdistelua, mutta pölö on nyt erittäin, niin kuin, mikä edes on pölö? Pölö ei edes ole mikään, se ei liity tähän asiaan mitenkään. Se, että jos joku esimerkiksi yrittää lähestyä ja toinen ei saa ollenkaan mitään niin kuin vastakontaktia siihen henkilöön ja silti yrittää kysyä esimerkiksi toisen puhelinnumeron, niin kyllä, se on ahdistelua. Tässä oli kyse siitä, että tyttö oli itkenyt bussissa ja tämä mies oli mennyt, mitä mä ymmärsin, ei ole mitään valtavaa ikäeroa ollut. Mutta hän oli mennyt lohduttamaan tätä tyttöä ja he oli tullut toimeen siinä keskusteluun, mutta sitten lopuksi sitä oli päättänyt kysyä vielä puhelinnumeroa ennen kuin he jatkaa matkansa. Ja tätä oli pidetty ahdisteluna, niin mä oon täysin eri mieltä, mä oon täysin jätkän puolella ja siis oikeastaan kaikki mitä siihen tulee. Hän on siis lähestynyt jo valmiiksi haavoittuvassa asemassa olevaa henkilöä ja sen jälkeen käyttänyt sitä haavoittuvaista asemaa hyväkseen ja pyytänyt puhelinnumeroa. Ihanaa, että sä miettittelet, että me ollaan samaa mieltä tästä aiheesta. Peli on peli. Ei siinä, se ei niinku, jos tämä on se tila, missä meidän yhteiskunta tällä hetkellä on, niin mä en ihmettele, että tämä voidaan niin huonosti. Jos tämä, että sut kysytään puhelinnumero, on ahdistelua ja sä saat siitä semmoisen reaktio, että sun on pakko avautua siitä netissä, niin mä en tiedä, mitä mä sanon. Mua ei voisi vähempää kiinnostaa, jos hän on niin. Tämä on avautunut jatkuvasti täällä netissä muun muassa siitä, että sä et pitää kynsiä hampain kiinni jostain lautapelistä. Joo, siis tästä mä pidän kiinni, se on aivan varma. Eli älä tuu selittää mitään kellekään, että pitää valittaa. Onko tässä jotain väärää? Mä en tiedä, siis mä en ole puhunut mitään mistään kuvituksesta tai mistään sellaisesta. Mä en tiedä. Kysymystä. Onko tässä sun mielestä jotain rasistista? Siis keltaisessa, punaisessa ja ruskeassa ja valkoisessa ja vihreässä värissä vai? Siinä on tommonen kaveri. Mulla on keihänsä kilpi. Tämä kaveri on todennäköisesti tämmönen alkuperäiskansalainen kaveri. Jyrry, milloin susta on tullut se henkilö, joka puhuu koko ajan päälle? Toi on mun juttu. Miksi sä yrität viedä mun jutun ensinnäkin? Mä tykkään kuunnella ne tyttöni. Puhu vaan. Niin, eli siis ensinnäkin tuossa ei ole nyt kyse siitä, että joku yksittäinen asia kyseisessä pelissä olisi rasistinen, vaan kyse on siitä, että minkä pohjalta toi peli on rakennettu, miten se liittyy kolonialismiin ja miten se on osa rakenteellista rasismia. Mä esimerkiksi luin just Fatim Diarran postauksen, jonka mielestä tämä koko juttu on ihan typerä ja voin jollain tasolla samaistua siihen, koska koen, että meillä on rakenteellisessa rasismissa myös sellaisia asioita, jotka ovat isommalla mittakaavalla sellaisia, että niihin kuuluu kiinnittää enemmän huomiota kuin tähän. Se ei tarkoita kumminkaan, että tämä keskustelu olisi turha. Ei, tämä on turha keskustelu. Mitä kolonialistista tässä pelissä on? Lyhyesti, mä en jaksa ränttiä. Mitä ränttiä? Kolonialismi siis perustuu siihen, että joku kansa... Mitä kolonialistista? Kaikki tiedetään, mitä No ne, jotka ei tiedä, niin voit kertoa. Niin siis mitä on kolonialismi? Onko tämä nyt sun kysymys? Mä olin just selittämässä. Joo.
Se on siis sitä, että joku kansa tulee ja valloittaa toisen maan alueen ja ottaa sieltä asioita ilman, että antaa mitä takaisin. Silleen tosi karkeasti niin kuin selitettynä. Okei, sitten jatkokysymys. Mitä kolonialistista tässä on, tässä pelissä? Se on suomalainen peli, jossa on Afrikan kartta, johon mennään, otetaan Afrikan tähti ja lähdetään pois. Ei. Tässä ostetaan ne jalokivet. Tässä ostetaan ne. Tässä ostetaan kaikki. Mä en tiedä, oletko sä pelannut tää peli vai puhuuko sä vaan sun perseestä. Tässä ostetaan, tässä on pelirahaa. Näitä annetaan. Tämä on kaupankäyntipeli. Ja tämä on todennäköisesti se hahmo on afrikkalainen, koska tässä ei mitään viedä maasta pois ja mitään ei tuoda maahan. Tässä pyöritään Afrikassa, ostetaan jalokiviä ja annetaan rahaa. Oikeesti. Siis ei siinä välttämättä tarvi ostaa. Tiesitkö, että jos sä heität niinku arpakuutiolla luvut mitä 4-6, niin sä saat avata sen. Joo. Se voidaan käyttää. Onko se kolonialismi? Että sit se on ryöstö vai? Kerro, mä oon ollut myöhempää lapsi kuin sä. Mä tiedän täysin, miten toi peli menee. Ei sun tarvi mulle tulla selittää siitä, että onko me pelannut tätä peliä. Mikä tässä oli sit se kolonialistinen piirre, kun tää on kaupankäyntiä? Esimerkiksi siinä on ne timantit. Siinähän saa timantteja. Timantteja on siirtomaiden aikaa varastettu Afrikalta ihan sikana. Tiedätkö mitä kaikkea niin siirtomaiden aika niin Afrikalta on varastettu? Ylipäätään. Miten se liittyy tähän peliin? Nimenomaan kuvaillaan noita timantteja, että tullaan ja otetaan jotain. Vaikka siinä maksettaisikin rahaa, niin se rahasumma on niin mitätön siihen verrattuna. Että tää on paljon rahaa. Tässä on tonniseteli. Joo, mutta se maksaa 100 se avaaminen. Tässä on tosi paljon rahaa liikkuu. Ei maksa tonnia tuossa pelissä siitä, että sä saat avattua sen luukun. Mä en tiedä, miksi sä esittelet tuota peliä niin kuin silleen. Siis käydään nyt läpi tää, koska tää on nyt konkreettista todistetta. Kato. Siis mä en oikeesti voi mä voi uskoa. Ja sitten mikä tää rosvokeskustelu on, tai missä kohtaa joku siis väitti, että ne rosvot ois vaikka tummaihosia. Tai silleen niinku toi niin huono argumentti, mitä... Mun mielestä onks tää rasistista, että hei, ollaanko me nyt valkoiset vaan niitä roistoi? Häh? Ollaanko me nyt niitä roistoi? Mitä ihmettä? Ei vaan musta on hassua, että sä niinku vedät jotain ihan random argumentteja, mitkä ei liity niin mitenkään. Siis tää on typerää. Siis tää on aivan naurettavaa. Ei tässä voi muuta. Tää on mulle huvittavaa. Tää ei tule päättyä mihinkään. Me tullaan pelaamaan Afrikan tähteä. Tää ei ole rasistinen. Ja se on oikeastaan kaikki, mitä siihen tulee. Ihan, tiiäksä, ensinnäkään mä en ole kuullut, että kukaan sanoisi, että toi peli itsessään on rasistinen. Siinä on puhuttu kolonialismista ja rakenteellisesta rasismista. No, mä nyt kerroin sulle, miten se ei ole kolonialistista. Mä itse asiassa kävin tekoälyn kanssa tästä keskustelua ja sekin hävisi mulle argumenteissa. Koska ei tässä ole mitään kolonialistista. Se, että sä voitat tekoälyn, ei ole mitenkään kovin monimutkainen asia. Ei olekaan. Niin. Ei. Myöskään se, että sä käytät tekoälyä, ei ole mitenkään kauhean siisti juttu, koska se vaan kertoo, että sä et osaa esimerkiksi hyödyntää itse internetiä kauhean hyvin. Ja mä käytän tekoälyä. Se on paras työkalu tällä hetkellä. Se on myös kaikista niin kuin energiatuhoisin. Ja myös käyttää vettä. Mitä tuhoisin? Siis se käyttää ihan sairaasti energiaa ja vettä. Siis se on todella niin kuin epäekologista käyttää vettä. Vettäkin. Tekoäly hyödyntää se käyttää ihan hirveitä määriä vettä. Mihin se vesi menee? Eikö sä tiennyt? Mihin se vesi menee? Se menee, kato sinne tekoälyn sinne suuhun. Sitten se menee sieltä sen vatsalaukkuun. Mihin se, häviikö se vesi vaan vai meneekö se takas kiertoon? Googleta. Eikö mä halua tietää, mihin se vesi menee? Etin netistä. Tiesitkö sä, että esimerkiksi, farkuissa käytetään vaikka 70 litraa vettä about keskimäärin. Mihin se vesi menee? Mihin se vesi menee? Kun sä laitat farkut jalkaan, niin voitko sä täyttää sun juomapullot niistä? Mä täytän kraanasta. En, suodattimesta. Mut silleen niinku yhtä typerä kysymys. Mitä? Siis typerä kysymys. Sanon suoraan typerä kysymys. Ei mikään kysymys on mun mielestä typerä. Oli se vähän. Siis sä et tiedä, mihin se vesi menee. Häviikö se vaan, kun farkut tehdään, niin se kaikki vesi häviää ja se menee hukkaan. Niin se mun kysymys niin siis nimenomaan oli, että kun kaikki tietää esimerkiksi, että farkkuihin käytetään sikana vettä, niin sit niin kuin silleen, että se vesi vaan sit se menee siihen tuotantoon. Joo. Niin. Kato, se vaan poistuu maailmasta.
yksikkö? Joo, kyllä, se haihtuu. Joo, minne? Semmoiselle planeetalle nimeltä www, en ole ottanut selvää.com paikka. Eli aina kun vettä käytetään resurssina, niin se vaan hävii täältä maapallolta. Meillä loppuu vesi täältä vai? Onko se näin? Itse asiassa tiesitkö, että no siitä on puhuttu paljon itse asiassa, että vesi vähenee, mutta sitten siitä on puhuttu myös paljon, että vettä lisääntyy. Se on vähän kaksipiippunen. Mun on pakko sanoa, mä en tiedä tosta asiasta niin paljon, että mä voisin argumentoida tosta niin kuin siis. No siitähän sä puhut tässä koko ajan. Tiedätkö mikä on veden kiertokulku? Mä puhuin siitä, että tekoäly käyttää ihan sairaasti vettä ja energiaa. Mä puhun ainoastaan siitä. En mistään muusta. Mä en puhunut siitä, mihin se vesi menee. Mä puhuin, että se käyttää sikana vettä ja energiaa. Okei. Joo. No mua ei se kiinnosta. Mutta se on hyvä työkalu. Ja me jatketaan nyt siinä, että sä et ole vieläkään, niin kuin se pakokaan. Tämä on sama juttu kuin mikä on nainen keskustelu. Mä määrittelin sulle, sä et hyväksy mun määritelmää. Se on eri asia, määrittelenkö mä vai enkö mä hyväksy. Sama juttu, mitä sanoit Paco Diopin postauksesta, että siinä oli vaan syytöksiä ja yhtään selitystä. Se koko postaus oli täynnä selityksiä. Ei ollut. Se oli paljon väitteitä. Puhuttiin, että se on kolonialistinen, se on tällainen, mutta ei ole perusteluita, että miksi se on tällainen. Perustelut, ja mä kerroin sulle juuri osan niistä perusteluista, ja siinä on vielä enemmän. Mä olen lukenut sen tekstin 5, ja mä en silti muista niitä kaikkia perusteluita ulkoa, koska mun aivot... Mäkin luin se eilen illan monta kertaa. Mä halusin ymmärtää, että mikä siinä on. Mä ymmärrän jonkun, kuka pelkää mustamiestä ja tämmöisiä pelejä. Niistä me voidaan löytää rasistisia piirteitä tai jotain, mitkä voi jäädä vähän myöhemmäksi, mutta Afrikan tähdessä niitä ei ole. Jerry, on ihmisiä, jotka haluaa ymmärtää. Sitten on ihmisiä niin kuin Jerry Lifts, jotka leikkii, että ne haluaa ymmärtää, mutta ne ei halua ymmärtää. Ja myös nykyään puhuu mun päälle. Tämä on uskomaton piirre. Mikä susta on tullut? Niin, tämä on paljon kivempaa näin. Auta mua ymmärtämään, että mikä tässä on kolonialistista. Koska mä kerroin sulle just, että tässä ostetaan. Päätarkoitus on ostaa näitä ruutuja ja sieltä selvittää niitä jalokiviä ja saada Afrikan tähti. Ja sitten mä sanoin, että tämä ei ole ulkopuolinen hahmo, koska se tulee Afrikasta ja lopettaa Afrikkaa. Sä voit mielikuvituksella, jos sä oot rasisti, niin ajatella, että hei, minä olen ulkopuolelta tullut ja nyt mä ryöstään nämä kaikki afrikkalaiset. Mutta se ei ole tämä pelin tarkoitus ja sitä ei ole selitetty tässä. Niin mikä tässä on kolonialistista? Niin kuin mä aikaisemmin sanoin, se luo semmoista mielikuvaa, että sä voit vaan mennä Afrikkaan, ottaa sieltä. Kenelle se luo semmoista mielikuvaa? Ei kenellekään. Jollekin sekopäisille. Ei minulle ainakaan. Ihminen. Mitä? Minkä takia sä kiihdyt? Kenelle? Siis miten sä voit sanoa noin, että se luo semmoista mielikuvaa? Miten sä tiedät, millaista mielikuvaa se mulle luo? Siis mun täytyy nyt selittää sulle rakenteellisista asioista yksi asia. Rakenteelliset asiat eivät toimi sillä tavalla, että sulle tulee automaationa joku mielikuva, jota sä ajattelet, että nyt kun pelaan tätä peliä, niin tässähän tämä näyttää siltä, että kaikki niin kuin varastetaan. Ei, se opettaa meitä juurtumaan tiettyihin asioihin kiinni, jota me ei välttämättä edes tiedosteta muuten kuin alitajuntaisesti. Okei, mä annan sun vastaan loppuun nyt. Mikä tässä on kolonialistista? Sä aloitit sen, että se luo tiettyä mielikuvaa. Anteeksi, mä keskityn. Kerro loppuun. Anteeksi, se luo tiettyä mielikuvaa siitä, että sä voit mennä Afrikkaan, ottaa sieltä ja et antaa takaisin. Miksi se luo sulle tuommoista mielikuvaa? En mä sanonut, että se mulle luo sellaista mielikuvaa. Kyse ei ole nyt yksilöistä, Jerry. Kyse on rakenteista. Kenelle se luo sellaista mielikuvaa? Se luo yhteiskunnallisesti semmoista mielikuvaa, historian pohjalta se luo sellaista mielikuvaa, koska niin on kirjaimellisesti tehty Afrikalle. Jos tässä olisi nyt kyse jostain maasta tai maanosasta tai kaupungista, jolle ei ole koskaan tehty sillä tavalla, niin tämä ei olisi todellakaan niin suuri ongelma, mutta se on kirjaimellisesti, kyse on nyt sellaisesta maanosasta, josta on nimenomaan viety ihan todella paljon kaikkia luonnonvaroja, jotka on ollut elintärkeitä sille maanosalle. Jos me lähdetään noin miettimään jokaisesta pelistä, niin meillä ei ole kohta pelejä, koska jokaisessa maassa on tehty jotakin. Mitä mieltä sä oot sit sotapeleistä, strategiapeleistä, missä vallataan maita väkivaltaisen keinoin, missä oikeasti vallataan ja missä oikeasti ryöstetään? Pitääkö nekin kaikki sensuroida? Koska siellä on tapahtunut kauheuksia.
Oota, mä yritän nyt miettiä jotain peliä esimerkiksi, että mä voin Kaikki strategiapelit, kaikki mitkä on tietokoneella. Se on Kaikki. lautapeleistä riski esimerkiksi. Mikä riski? Niin, En oo Riski. siinä. En. joo. Mites tämmöisten kanssa? Mitä mieltä mä oon tollasista, niin kuin siis väkivaltapeleistä, niin kuin ylipäätään? Niin. Mun mielestä väkivaltapelit ei ole, no ei ne kyllä ole henkilökohtaisesti mitenkään mun lemppareita. Miksi? Koska mun mielestä ne on vähän turhia, tai jotenkin ne voitaisiin rakentaa eri tavalla. Sitten jos Ne ei ole sun juttus. Ei ne silleen, ei ne kyllä oo. Meillä on esimerkiksi semmoinen yksi lautapeli, jossa on, niin kuin, se on moniosainen. Perustuu 7 ihmeeseen. Ja siinäkin on semmoinen sotaosio, mutta mun mielestä se on aina vähän niin kuin silleen turha. Se sotaosio. Tai silleen jotenkin, minkä takia meidän pitää sotia koko ajan? Me soditaan tässä oikeassa maailmassa jo, minkä takia meidän pitää sotia peleissä. Vähän niin kuin mun mielestä kaikki esimerkiksi tämmöiset, mitä CS ja muut, missä niinku tyyli ammutaan jotain, en tiedä, niin mun mielestä on vähän silleen, vähän kummallisia. Ja mun mielestä se on vielä kummallisempaa, että oikeasti pienet lapset pelaa niitä. Joo, siis ehdottomasti mun mielestä ikärajat pitää olla, mutta se on vanhempien vastuulla eikä kenenkään muu. Elikkä nyt, jotta mä en ymmärrä väärin, sä sanoit, että Afrikan tähti on kolonialistinen, koska se luo mielikuvaa kolonialismista yhteiskunnassa. Se luo mielikuvaa Afrikasta, että sieltä voi ottaa ilman, että antaa takaisin, niin kuin on historiassa. Mitään konkreettisesti kolonialistista tässä pelissä ei ole, vaan tämä on vaan olettamus, että se luo mielikuvaa Afrikasta, josta voi vaan ottaa. Koska sekään ei perustu tämä peli. Se voi jollekin, jos ei tiedä pelistä, niin luoda semmoisen kuvan, jos on vähän rasistinen, niin saattaa aivoissa olla semmoinen, että hei, tämä on semmoinen ryöstelypeli. Ei se normaalisti. Tämä ei tullut mulle mieleenkään. Mä oon tätä lapsena paljon pelannut, mutta tässä ei ikään tullut mitään rasistista mieleen tai kolonialistista. Joo, no Jerry, muutenkin sun käsitys siitä, mikä on rasistista ja mikä ei, on aika silleen ei kovin paikkaansa pitävää. Esimerkiksi se, mitä me nyt nopealla googletuksilla ja muilla tämmöisillä tietolähteillä selvitin tästä pelistä, niin toi pelihän on tehty, se on tehnyt joku 19-vuotias tyyppi, johon on käytetty erittäin vähän lähteitä, kun sitä peliä on tehty, joka näkyy. Tämä on lautapeli. Tämä on lautapeli. Suomalainen lautapeli, musta on vähän aika kummallista tai silleen. Vähän siisti. Ei se ole sattumaa. Nämä asiat ei vaan yksinkertaisesti. Sun pitää ymmärtää se, että nimenomaan toi peli on tehty Afrikasta, ei ole sattumaa. Miksi? Niin, ja Afrikka oli todella eksoottinen suomalaisilla, varsinkin 51. Se on vuosi ennen kuin mun isä on syntynyt. 51 täällä ei ollut mustia ihmisiä juurikaan. Jos musta ihminen tuli tänne, niin kyllä tuijotettiin, koska se oli niin eksoottista. Sama, jos mentäisiin tiettyihin Afrikan maihin nyt valkoisena, niin kyllä sua tuijotetaan, koska siinä ei ole mitään rasistista, se on vaan eksoottista ja erilaista. Tiedätkö, edelleenkin ihmisiä, jotka ovat tummaihoisia ja he tulevat tänne, heitä edelleenkin tuijotetaan. Pelkästään silloin, kun he menevät vaikka Saloon, jossa sinä asut. Miten se liittyy Afrikan tähteen? Se liittyy tuohon sun äskeiseen puheenvuoroon, minkä sä annoit. Joo, mutta mä kerron vaan, että miksi tää on ollut varmaan eksoottinen ja siisti peli tehdä. Hyvin erilainen. Afrikka on eksoottinen maa ja se kiehtoo varmaan monia. Varsinkin lapsia, tämmöinen seikkailuhenkinen peli. Sä voit tehdä seikkailuhenkisen pelin ilman, että sä teet sen tollaseen niin kuin tavallaan pohjaan. Millaisen pohjaan? No mä oon nyt selittänyt sulle millaiseen pohjaan. Ja mä selitin, mitä se ei ole. Joo, eli siis me voidaan nyt tiedätkö, seuraavat vaikka 40 tuntia jatkaa tätä, että mä sanon sulle, että on. Sitten sä päätät, että usko mua, koska en tiedä miksi. Koska se on joku ego-juttu, että sä vaan voi uskoa mua. Ja sitten sen jälkeen sä selität mulle, että et sä oot selittänyt mulle. Vähän niin kuin tiedätkö meidän Mikä on nainen -keskustelussa. Että sä leikit, että mä selitän sulle, vaikka oikeasti sä et vaan ymmärrä sitä, mitä mä selitän. Mä ymmärsin. Mä äsken toistin, mitä sä sanoit, mutta eikö niin, että mitään konkreettisesti kolonialistista tässä ei ole? Jos on, niin ole hyvä ja selitä mitä. Mä olen kertonut sulle, mitä kolonialistista siinä on. Sä olet toittanut sen, et ihan oikein tosi, mutta jotenkin oikein. Sä voit miettiä sitä virkettä sun päässä ja sieltä se löytyy. No mikä se oli? Mikä on se konkreettinen kolonialistinen piirre tässä pelissä? Se ei saa olla se ryöstäminen, koska ryöstöä tässä ei tapahdu. Pitäisikö sun ottaa paperia ja kirjoitella alas, mitä mä oon sanonut sulle, että sä ymmärrät? Mikä se on?
Niin kuin mä sanoin, mä en ala toistaa itteni enää. Ei sulla ole mitään. Sä hävisit tämän. Sulla ei ole mitään. Mitä on mikään, tiedätkö sä? Okay. Tämä on kilpailu ja sä hävisit tämän. Jerry, 6-0. Sä hävisit, mä voitin niin kuin aina. Tiedätkö mitä? No. Leikitään, että mä hävisin. Leikitään. Tehdään semmoinen pikku ajatus. Ei tarvi leikkiä, koska mä oon voittaja. Tehdään niin. Leikitään niin. Mitä nyt käy, kun sä voitit? Mitä sä saat? Sä hävisit. Tässä ei ole mitään rasistista, me voidaan pelata tätä. Käykää ostamassa Afrikan tähti. Nyt saa itse asiassa puisena versiona, jos haluatte. Aivan loistavaa, maksaa vissiin 200 € tai jotain. Maailman yksinkertaisen kysymys, ja sä et osannut antaa mulle tuohon vastausta. Mikä? Mä en kuunnella, mä kuuntelen itteni. Sä saisit siitä, jos sä nyt hypoteettisesti voittaisit? Ihan valtava mielihyvää ensinnäkin tähän loppupäivään. Todennäköisesti se kestää vaan tämän päivän, mutta mielihyvää loppupäivää. Ja mä aion piikitellä siitä myöhemmin. Ja oikeastaan siis on. Mä kerron sulle nyt, Jerry, jotain. Mä en voi samaistua, koska mä tiedostan sen, että keskustelussa ei ole voittajaa ja häviäjää. Argumenteissa voi olla. Siis tässä voi olla. Sä väitit, että onko tämä kolonialistinen, mä sanoin, että ei, ja mä perustelin sen. Sä et ole pystynyt perustelemaan vastaan, joten mä voitin. Jerry, en mä väittänyt. Mä kerroin, miten asiat on. Mä en väittänyt. Mun ei tarvi väitellä tässä. Mä kerron, miten asiat on. En mä väittele sunkaan tässä. Ja niin kuin hyvin vassarimaista, anteeksi, mä puhun päälle, jatkan puhumista. Hyvin vassarimaista on, että kyllä teillä väitteitä on paljon, ja sitten kun me kerromme, että tämä väite ei pidä paikkaansa, niin te jatkatte kertomista keskenänne, teidän omassa kuplassa, koska siellä on turvallista valehdella. Virhe. Ketkä on me? Sä puhut itsestäsi, on pakko viitata muihin ihmisiin siinä samalla, kun sä keskustelet, koska sä et pysty vaan itse pysymään sun pelkkien argumenttien takana. Mun ei tarvii referoida kehenkään muuhun tässä, mä puhun ihan yksin tässä näin. Mun ei tarvitse meistä. Sanoinko mä me? Sanoit. Mä puhun varmaan meistä niin kuin rationaalisista ihmisistä, jotka ei pidä Afrikan tähteen rasistisena. Se oli se argumentaatiovirhe nimenomaan. Sun ei tarvii ottaa sun taustatukijoiksi jotain rationaalisesti, vaan muita tavallisia ihmisiä, jos sä luotat itse sun argumenttiin. Ei, mä voitin jo. Tämä on juttu, minkä mä opin ihan hetki sitten. Et silleen, Jerry, tiedätkö mitä, Jerry? No? Mä voitin. Minkä? Mä voitin. Koko jutu, Jerry. Leikitään, että oli kilpailu. Mä voitin. Mitä nyt käy? Tiedätkö mitä? Ei yhtään mitään, koska mua ei kiinnosta. Mulla ei tule yhtään mitään mielihyvää siitä, koska mä en koe meidän yhteiskuntaa ja niinku keskusteluja ihmisten kanssa kilpailuna. Ja mun mielestä on erittäin typerää, että joku niin kokee. Mä en saa mielihyvää siitä, että jollekin toiselle ihmiselle tulisi vaikka paha mieli. Mun mielestä se kertoo aika paljon ihmisestä, jos jollekin toiselle ihmiselle tulee hyvä mieli siitä, että toiselle tulee paha mieli. Mä en myöskään ollenkaan kilpailuhenkilö. Mua ei haittaa hävitä asioissa, mua ei haittaa voittaa asioissa. No se on hyvä, se on totta. Aina sama mieli, että häviän tai voitan mä. Et silleen, niin kuin, jos sä yrität musta saada jotain reaktioa sillä, että mä muka häviin jossain, niin sä et tule saamaan sitä reaktioa musta, koska mun persoonallisuudessa ei valitettavasti ole kilpailuhenkeä. Okei, mutta vitsit vitsinä. Mä toivoin, että mä olisin saanut tähän siis jotain pohjaa, että miksi tää on, mutta mä en nyt saanut, ja sitten mä perustelin oman kantani aika hyvin. Kiitä. Aika hyvin perustelin oman kantani. Jos ei sulla ole siihen mitään vasta-argumenttia, niin sit tää on keskusteltu. Näin. Joo, no sä voit edelleen ajatella noin, jos sä haluat. Mä oon antanut sulle, sä voit kuuntele vaikka Iltasaduksi tätä liveä uudelleen, niin kauan kunnes sä ymmärrät. Kyllä ehkä joku päivä, jos sä kovasti yrität, niin no en kyllä tiedä siltikään. Mä oon jotenkin aika monta kertaa todistanut tän, että jotenkin ei ole sun vahvin juttu kyllä ymmärtää. Valitettavasti. Mä toivon kehitystä sussa oikeesti. Kyllä mä uskon, että joku kerta, mutta tiiäksä, joka kerta sun ego tulee vaan tielle. Sä oot vaan niinku, tiiäksä, mä tiedän, että se johtuu oikeasti loppujen lopuksi siitä, että sä oot mies, sä oot mua vanhempi, sä pidät itseäsi korkeammassa asemassa kuin mitä minä olen, ja sä et vaan voi myöntää, että voi ei, ylpeä vassari taisi kerrankin olla oikeassa. Niin kuin missään asiassa. Sä et vaan pysty siihen. Ja mä oon niin onnellinen, että mä en itse oo tossa asemassa, että mä pystyn sanoa ihmisille, että muuten toi oli hyvä juttu, toi oli hienosti perusteltu, vaikka mä en oiskaan asiasta jakaisi samaa näkemystä tai muuta. Mä oon niin onnellinen, että mulla ei ole tollaista egoa. Mä oon niin onnellinen, että mä en ole kasvanut tollasessa mieskulttuurissa, jossa täytyy aina olla naisia parempi. Se olisi tosi raskasta.
Toi on varmaan oikeasti todella raskasta. Mä oon niin onnellinen, että mä saan niinku hävitä ja niinku olla onnellinen ihan vaan semmosena, mitä mä oon, ilman että mun tarvii kukaan esittää jotain. Tuo on tosi surullista toi, miten mieskulttuuri ylipäätänsäkin. Niin kuin tiesitkö sä, että tosi paljon ihmisiä esimerkiksi jättää äänestämättä vasemmistoa sen takia, koska ne ei pysty kertoa siitä niiden kaveriporukalle. Mulla on itse asiassa, vaikka sillänsä mä en kannata tämmöisiä yksilöllistettyjä niin kuin esimerkkejä, mutta mä olin Ruisrockissa vuonna 2023, mä olin saunassa siellä, ja siellä oli semmoinen äijäporukka. Ja me puhuttiin yhtäkkiä politiikasta, en tiedä miksi. Ja sitten yksi niistä kaveriporukan äijistä sanoi, että joo, mä äänestin SDPtä. Kaikki muut äänesti persuja. Sen jälkeen ne kaikki muut, ne äijät, jotka äänestivät persuja, alkoi lyttää sitä yhtä tyyppiä, että miksi ihmeessä se äänesti SDPtä, onko se ihan idioottia ja kaikkea tällaista. Tiedätkö mitä? Ja toi perustuu mieskulttuuriin. Toi on mitä mieskulttuuri on. Naisten kulttuurissa, luojan kiitos, ei ole tuollaista asiaa samalla tavalla, samassa mittakaavassa. On tietenkin joillakin aspekteilla, mutta ei samalla tavalla. Eikä myöskään vasemmistossa. Meillä niinku ei tuomita ihmisiä sen perusteella, että jos he ovat niinku, jakavat erilaisia näkemyksiä jostain. Ihanasti sä pysyit hiljaa. Oikeesti. Hyvä Jerry. Mä oon ylpeä susta. Kyllä sä vielä osaat. Häh? Ei mitään. Joo. Kyllä mä tiedän, että tätä mun puhetta on niin kiva kuunnella. Plus mä oon aika nättiä silleen. Niin kyllä mä tajuun. Sulla ei Ylestä jotain asiaa. Joo, eli siis sun mielestä Yle on vasemmistolainen media? Mistä mä oon niin sanonut? Ei vaan mä kysyn, tää oli kysymys. Mä oon sanonut vaan, että mä vihaan Yle. Okei, miksi sä vihaat Yleen? Siihen menee ihan valtavasti rahaa ja mun mielestä mitään mediaa ei pitäisi tukea. Okei, vihaatko sä turkistarhausta? Mä en tiedä siitä aiheesta tarpeeksi. Mä en tykkää, jos eläimiä kohdellaan huonosti. Mutta mä en tiedä aiheesta tarpeeksi, mä voisin antaa mielipiteitä. Mä en oikeasti tiedä turkistarhauksesta mitään. Toi oli hauska juttu, että sä vihaat, kun eläimiä kohdellaan huoneessa samaan aikaan, sä syöt eläimiä. Mä pystyn rakastamaan eläimiä ja syömään eläimiä samaan aikaan. Aika tosi kaksinaismoralistista. Mä pystyn siihen. Se on musta ihan hyvältä. Taas kerran, eli siis pystytkö sä perustelemaan ihan oikeasti, minkä takia sä vihaat sitä Yle? Mikä on sellainen sisältö, niin kuin, mistä sä oot tämän kuullut? Koska Yle on noussut silleen viimeisen about ehkä parin vuoden aikana, etenkin nyt tämän niin kuin edellisen vuoden aikana, tietyissä porukoissa sellaisen kesken, että on alettu vaan tosi isosti vihaamaan Yleä. Ja musta tuntuu, että sä oot yksi niistä tyypeistä, joka vihaa Yleä ilman, että he edes tietää, miksi he vihaavat Yleä. Jos saisit sanoa ennen liveä, että sä kysyt tämän kysymyksen, mä olisin voinut listan tuoda niistä, mutta se on monen asian summa. Se on monen asian summa, miten esimerkiksi, mä pystyn yhden heittämään esimerkin, mutta näitä on valtavasti näitä esimerkkejä. Olisi pitänyt taisi olla hyvä sillä käydä ennen, koska sitten olisi enemmän keskusteltavaa. Yksi esimerkki on esimerkiksi se, että Yle pisti jutun viime vuoden kamalista asioista, negatiivisista jutuista, missä oli sitten sotaa ja mitä muita. Siellä on siis tämmöisiä yleisiä kamalia asioita, mitä 2024 tapahtui. Trumpin voitto vedetty samaan se on vaan heitetty sinne mukaan, että se tapahtuisi myös näin. Yle ja media yleensäkin, koska mikä media ei ole puolueeton, semmoista mediaa ei ole olemassakaan, niin miten mä sen sanoisin, ne eivät valehtele suoranaisesti hyvin harvoin, koska valehtelu on typerää, koska kaikki saa se saadaan kiinni heti. Mutta media tekee sellaisia epäsuoria, taitavasti olevia ilmaisuja, tai ne ei kerro kaikkea, tai ne tekee otsikon kautta vääristeltyä otsikointia yömmäs. Media on siinä taitava. Ja sitten kun niitä seurailee, niin näkee yhtäläisyydet, ja näin mä aloin vihaamaan Yleä. Eli kun Yle ei ole puolueeton media, niin millä tavalla se on puolueellinen? Totta kai se on aina puolueellinen. Siellä on ihmisiä takaa, jotka on puolueellisia, mutta me ei nähdä niitä. Mihin suuntaan Yle on puolueellinen? Kyllä se ihan vasemmalle kallella on. Eli vasemmistolainen media? En mä osaa tarkasti sanoa. En mä pysty väittämään asioita välttämättä. Tämä on vaan asia, mikä mä oon pannut merkille ja miten Tämä on niin hauskaa. Jere, mä kerron sulle nyt jotain. Kai sä tiedät, että vassarit ei tykkää Ylestä. Voi olla, en mä ihmettele.
Kai sä tiedät, että vasemmisto kritisoi tosi paljon Yleä. Kai sä tiedät, että mä en ole mikään Ylen suuri fani. Mä postaan jatkuvasti aivan mahtavaa. Ylestä. Tiedätkö mitä mä just löysin esimerkiksi Yle Areenasta? No. Tiedätkö kenestä Yle Areena on tehnyt dokumentin? No. Teemu Keskisarjasta. Luuletko sä, että mikään vasemmistolainen media ikinä tekisi Teemu Keskisarjasta dokumenttia, ellei se olisi Millainen dokumentti se on ollut? huono tyyppi? Millainen dokumentti se on ollut? Kertoo hänen historioitsijaa jostain tekijöistä ja jostain, kuinka hän tykkää tutkia kuolleita tai jotain, koska heidän kanssaan kohtaaminen jotain. Luuletko sä, että ikimaailmassa mikään, kun esimerkiksi vasemmistolainen media, semmoinen kuin KU, seuraa sitä IG:ssä muun muassa, niitä voi myös tilata ihan, ei ikimaailmassa tekisi Teemu Keskisarjasta. Totta kai voisi tehdä. Riippuu millainen dokumentti se on. Ei todellakaan tekisi Teemu Keskisarjasta puolueetonta mitään dokumenttia. Niin, Myöskään Yle ei tekisi natseista puolueetonta dokumenttia, jos se olisi vasemmistolainen media. Katsoitko sen dokumentin? Oletko katsonut sen dokumentin? Totana, jos se olisi vasemmistolainen media. Katsoitko sen dokumentin? Ai se natsi. Teemu Keskisarjasta. En ole katsonut Teemu Keskisarjasta. Miten sä voit sanoa, että se on puolueeton dokumentti? Et sä katsonut sitä? Sä oot vaan sanoa, että sä vaan tiedät, että käsittelee perussuomalaisten kansanedustajaa, niin se ei ole puolueeton. Ootko katsonut kyseisen dokumentin? totta kai voi tiedä kenestä tahansa, vaikka Hitleristä dokumentin. Mutta sitten yhtäkkiä, kun se sanotaan, että Trump oli kamala asia USAlle, koska näin on yleisesti vaan uutisoitu ja näin on tutkittu, niin sitten se on jotenkin Kuka on tutkinut? aika ristiriitasta. Kuka on tutkinut? Mikä tutkimus? No esimerkiksi silleen, että mitä vaikka se on tehnyt Jenkeille. Mikä tämä tutkimus on? Esimerkiksi se tutkimus, että kuinka hän alkoi laillistaa, tai siis siirtää aborttilainsäädännön osavaltioille. Miksi se on huono? Koska abortti ei ole minkään osavaltion päätettävissä oleva asia, vaan se kuuluu olla yksilön vastuulla päättää, että tekeekö abortin vaiko eikö. Siihen ei kuulu olla mitään säännöksiä tuolla tavalla. Miten se on nykyään mennyt? Mitä jos suurin osa on sitä mieltä, että se kuuluu olla niin? Eikö se ole demokratia? Ei. Siis luuletko sä, että jenkit on demokratia? Nyt tämmönen liian mä en ole kiinnostunut tästä aiheesta. Voidaan puhua noista joskus myöhemmin. Mutta siis Yle ei ole vasemmistolainen media. Minkä takia vasemmistolaiset kritisois vasemmistolaista mediaa? Yle on oikeistolainen media. Se, että Yle ei ole konservatiivinen tai äärioikeistolainen media, ei tarkoita, että se ei olisi oikeistolainen media. Ylellä on siis aivan valtava määrä esimerkkejä siitä, miten ne uutisoi täysin päinvastaisesti, miten asia oikeasti on esimerkiksi. Sen takia mä siirryn täysin viestipalvelu Xään, koska mä saan sieltä sen tiedon, ja se on huomenna ehkä Ylellä, jos mä menen otsikkoa pidemmän. Otsikot on aina väärin. Mitä tekee suuri osa suomalaisista? Ne lukee sen otsikon nopeasti. Siis Jerry, mä oon... Esimerkiksi, annetaan toinen esimerkki. Nyt räjähti, Tesla räjähti, oli Ylen otsikko. Tesla räjähti Trumpin edessä. Aito uutinen oli se, että se räjäytettiin räjähteillä. Niin, se räjähti. Se oli auto, mikä räjähti räjähteillä. Mutta miten yleisen otsikko on, että Tesla räjähti? Media tekee tällaista ihan... Kerran. Se, että joku uutisoi äärioikeistolaisen firmasta oikeistolaisella tavalla, ei tee siitä uutisesta vasemmistolaista. Mitä? Kai sä tiedät, että Elon Musk on äärioikeistolainen. Hänen firmansa on myös äärioikeistolainen, koska hän on äärioikeistolainen. Niin jos oikeistolainen media uutisoi siitä jollakin tietyllä tavalla, joka ei ole äärioikeistolaista, tai menet tehdään äärioikeista raameihin, niin se ei tee siitä uutisesta vasemmistolaista. Elon Musk on äärioikeistolainen vai? Mihin sä perustat sen? Siihen, että hän oli Trumpin vaalikampanjan yli suurin tukija. Onko Trump äärioikeistolainen? Onko toi edes kysymys, Jerry? On. On. Siis tiedätkö sä, mikä on äärioikeistolainen? Selitä mulle, mikä sun mielestä on äärioikeistolainen, koska nyt mulla heräsi mielenkiintoa. Eikö mä kysyin sulta, että tiedätkö sä? Mä luulen tietäväni joo, mutta kerro miksi Trump on äärioikeistolainen. Tai Elon Musk. No ihan vaan sen perusteella, että mitä politiikkaa se ajaa. Se tiedätkö sä, meinasi esimerkiksi sulkea Meksikon rajan jenkkeihin, se on aika äärioikeistolaista. Kaikki rajojen sulkee
Siis laittomilta maahanmuuttajilta kyllä. Se on todella maahanmuuttovastainen, se on rasisti. Laitonta maahanmuuttoa vastaan. Toi on Ylen otsikko. Yle otsikoi, että Trump on maahanmuuttoa vastaan. Se on laitonta maahanmuuttoa vastaan. En mä lue Yleä, tiiäksä? Mä en ole mikään Ylen kopiointikone. Sanoin sulle esimerkki ja mä korjasin mitä sä sanoit. Trump ei ole maahanmuuttoa vastaan missään nimessä, eikä Elon Musk, päinvastoin. Sulle nyt salaisuuden. Kukaan äärioikeistolainen ei ole maahanmuuttoa vastaan niin kauan kuin ne itse hyötyy siitä. Jos sä olet jotain maahanmuuttoa vastaan... Miksi pitäisi laittomia maahanmuuttajia päästä? Jos sä olet jotain maahanmuuttoa vastaan, sä olet kaikkea maahanmuuttoa vastaan. Mä olen laitonta maahanmuuttoa vastaan kyllä, etkö sinä ole? Mikä on laiton maahanmuutto, Jerry? Se, että sä tulet laittomasti maahan. Siis miten sä tuut laittomasti maahan? Vaikka salaa. No en ole tuota asiaa vastaan. Miksi olisin? Jos joku ihminen kokee, että hänellä on tarve päästä esimerkiksi jonnekin paikkaan turvaan, niin mä en koe, että se mun elämää mitenkään hetkauttaa. Kuuliks te ton? Elikkä kun te joudutte kodittomiksi, mä tuun asumaan sulla. Ja sä saat myös ruokkia mut. Kyllä ruokit. Mut me ei puhuttu. Mä syön vaan lihaa. Jerry, me tiedetään toi sun ego-juttu. Sun ei tarvii egoilla tässä livessä. Tiedätkö, sä oo vaan oma itses, mutta sä et näkään pysty. Mä oon nyt täysin oma itteni. Sä et ole laitonta maahan. Eli se on laitonta. Mä en ole missään kohtaa sanonut, tiedätkö, että joo, mun mielestä on ok, että joku random tulee joku kotiin niin kuin yleisellä tasolla. Sä vedit toi sun omasta hatusta. Mut maahan voi tulla. Niin kuin mä sanoin, niin jos joku kokee, että tarpeen mennä turvaan johonkin tiettyyn paikkaan, miksi mä olisin sitä vastaan, jos me voidaan se turva antaa? Missä se raja menee? Ketä vaan voi kokea mitä vaan? Niin kuin jotenkin, tiedätkö sä, yllätys. Onko toi sulle yllätys, että mä niin kuin ajattelen tällä tavalla? On itse asiassa. Mä ajattelin, että okei, sä oot mäkin, siis joo, kyllä maahan saa tulla ehdottomasti ja ei siinä mitään, mutta laiton maahanmuutto on aivan eri asia. Ei tänne tulla laittomasti. Jos me saadaan kiinni, niin saman tien pois täältä. Tänne ei niinku muutenkaan tulla oikeastaan kauheasti laittomasti. Mä puhun nyt Yhdysvalloista. Me puhuttiin siitä. No sen jälkeen sä keskitit sen kysymyksen Suomeen, koska sä kysyit, no voiko sun mielestä, onko laittomasti? Puhutaan Yhdysvalloista. Siellä on valtavasti laitonta maahanmuuttoa. Ja mistäköhän se johtuu? Johtuisiko maailman politiikasta ylipäätään? Kiitos oikeastaan. Sillä ei ole mitään merkitystä, että mistä se johtuu, jos se tapahtuu. Se, että sillä on Jerry merkitystä, sillä nimenomaan on merkitystä. Asioilla on syy-seuraussuhteet, minkä takia... se on Yhdysvaltojen ongelma? Mitä? Kyllä, siis mä oon täysin, jos siellä on iso ongelma laittomasta maahanmuutosta, kiinni vaan jokainen rikollinen ja takas omaan maahan. Ja loistavaa muuten, miten Trumpi sanoi, että kun pelätään, että hän erottaa nyt perheet, kun siellä voi olla niin kuin joku mummo tai joku voi olla laiton maahanmuuttaja. Kaikki sinne sitten. Ei tässä tarvitse mitään perheitä erottaa. Brutaali, mutta näin se on. Joo. Todella kummallista. Toi on siis todella... Ei tämä voi mennä niin, että me voidaan vaan siis laittomasti... Aivan normaali mieltä, että jos joku on köyhä, niin se voi varastaa kaupasta nälkäänsä. Niin, sä oot tota mieltä. En ole todellakaan. Onko sä sitä mieltä? Että jos joku on köyhä, niin se voi varastaa Jos ei ole ruokaa, ei ole ruokaa. Otellaan tämä kysymys niin. Kuoleeko mieluummin tämä yksilö vai varastaako se ruokaa? Kumman sä valitset? Siinä kohtaa, kun elämästä ja kuolemasta kysymys, mä todennäköisesti varastaisin. Joo, mutta onko se silti, sä rikot lakia, on eri tapoja. Onko se siinä mittakaavassa kauhean iso paha, jossa niin kun, jos yhdellä tämmöisellä varkaudella voidaan estää jonkun ihmisen kuolema? Mun mielestä varastaminen on aina väärin. Me ei voida ikinä tietää. Tämä kysymys on käytännössä mahdotonta. Mutta niissä on toinen moraalinen puoli ja se on mitä se ei mietitä. Mä en sano, että kaupasta varastaminen on ok. Mitä mä oon enemmän vastaan on se, että yritykset varastaa ihmisiltä ja ihmiskunnalta. Ja siitä harvoin puhutaan. Yleensä puhutaan aina siitä, että joo ja sitten köyhät varastaa kaupasta. Ihan kun niin kuin kaupat ei varastaisi ihmisiltä. Millä tavalla? No esimerkiksi sillä, että ne maksaa ihan liian vähän palkkaa. Niin kuin suurin osa meidän yrityksistä tekee. Esimerkiksi jos sä meet vaikka huvipuistoalan tessi
palkka on joku 7,5 euroa. 7,5 euroa. Mitä sä saat Riittääkö ne työntekijöitä? palkalla, jos sä teet 8 tunnin päivä? Ai riittääkö työntekijöitä? No. Totta kai, koska meillä on työvoimapula. Ymmärrätkö, että meillä on ihmisten on pakko ottaa jotain työtä ja suurin osa ihmistä ei edes saa työtä, jotka hakee sitä, koska meillä ei ole työpaikkoja. Meillä on 100 000 uutta työtöntä tullut tämän hallituskauden seurauksena. 100 000 uutta työtöntä. Niin. Mutta edelleen, niin kuin sä olit silleen, onko oikein varastaa kaupasta, niin siinä on moraalinen tilanne myös. Sä voit silti tehdä jonkun asian, joka on väärin, mutta samaan aikaan se on moraalisesti välttämätöntä. Me ei voida tietää sitä. Se on turha kysymys, koska me ei voida päätellä ikinä, että onko joku kuoleman kielessä, eli saa yhtä omenaa tai jotain tämmöistä. Kysyit sen kysymyksen, ja mä vastasin sulle siihen. Niin sä oot sitä mieltä, että varastaminen on väärin. Sä itse sanoit, että ei ole tyhmiä kysymyksiä. Miksi nyt yhtäkkiä on? Ei ole tyhmiä, mutta tämä on turha kysymys tähän, koska tää on niin... Me ei voida niin kuin... Mun kysymys on se, että mun kysymys on yksinkertaisuudessa, että jos on köyhä ja kokee, ettei saa ruokaa tarpeeksi, voiko hän varastaa K-Marketista? Tai Alepasta, mitä teillä on siellä? Lainmukaisesti ei tietenkään voi. Moraalisesti se on välttämätöntä. Joskus on pakko. Jos sulla olisi lapsi, saisit köyhä, se lapsi tarvitsisi ravintoa. Väitätkö, että sä et varastaisi kaupasta, jos olisi ainut tapa, miten sä saisit sitä ravintoa sillä hetkellä? Se on täysin eri kysymys. Miten me voidaan tietää, onko se välttämätöntä? Miten kauppias voi sen tietää? Kyllä mä ainakin kertoisin, jos mä näkisin jonkun varastavan aina. Jerry, se ei ole mikään, taas kerran, se ei ole mikään sattuma, että hyvinvointiyhteiskunnassa varkauksia tapahtuu todella paljon vähemmän kuin yhteiskunnissa, jotka eivät ole hyvinvointiyhteiskuntia. Se ei ole mikään sattuma, että Jenkeissä varastetaan paljon enemmän kuin Suomessa. Ja nyt otetaan niin kuin myös mukaan tietysti se, että me olemme pinta-alaltaan ihan 2 erikokoista valtiota. Mutta silleen suhteutettuna, se ei ole mikään yllätys. Se ei ole mikään, niin kuin, tiedätkö, se, että meillä on, Jenkeillä ei ole oikeastaan sosiaaliturvaa. Meillä on sosiaaliturva jonkinnäköinen, jota pitäisi kyllä muuttaa erittäin isolla kädellä muun muassa perustuloon. Mutta se ei ole mikään sattuma. Nämä asiat ei ole mitään juttuja, mitä ei kukaan ihminen, jos sä kysyt ihmiseltä, että oisitko sä mieluummin varastamatta ja silleen, että sä saisit tukia ja sä saisit niin kuin hyvän elämän elää, käydä töissä, voimavaroja ja jaksamista, niin kuinka moni niin valitsisi sen varastamisen? Ei hirveän moni. Sillain niin pieni prosentti todennäköisesti, ja nekin todennäköisesti, mä uskon siihen, että alitajuntaisesti, niin niiden päässä on vain jotain, mitä ne ei ymmärrä. Ei ihmiset halua varastaa. Se tulee aina jostain kierteestä, mitä ne on käynyt läpi, ja sen takia he varastaa. Mutta ei ihmiset, ei kukaan ihminen ole silleen, mun tuleva ammatti on muuten varas, koska se on hauska. Se johtuu siitä, että ne ihmiset on huonoista elinoloista. Heillä ei todennäköisesti ole turvaa lapsena, heillä on paljon traumaa ja he eivät näe muita ratkaisuja. Ei, jotkut vaan varastaa. Ei, siis voi olla todella hyvinvoivia, jotkut varastaa, koska se on helppoa. Mitkä on nämä miten niin se on helppoa? Sä voit saada siitä tuomion, jos sä varastat liikaa, jos sä teet varkauksia liikaa, sä voit joutua siitä vankilaan. Miten se on helppoa? Miten esimerkiksi New Yorkissa kävi, kun sieltä tuli hetkeksi se, että alle 1 000 euroa olevat rikokset ei kutsutaisi poliisia paikalle. Sitten tuli kaos. Kaikki otti vaan, moro, mä otan leivänpahtimen tosta ja mä otan ton steikin tosta ja lähden kotiin. Jengi haluaa varastaa kyllä. Ja on ihan ihmisiä, jotka haluaa vaan varastaa. Missä kohtaa tuossa kerrottiin, että he haluavat varastaa, vaan he kokivat, että nyt on se tilanne, että koska me tarvitaan näitä asioita, niin on järkevää. Ei ne varmaan tarvinnut, ne myy ne varmaan eteenpäin. Sieltä otettiin kuule vaikka mitä. Koska New Yorkissahan tunnetusti ei ole ollenkaan köyhyyttä tai ihmisiä, jotka on esimerkiksi asunnottomia. No sä voit ottaa aiheesta enemmän selvää. On todella asiat ja silleen siellä on toimiva sosiaaliturva ja ihmiset, niin kuin, tiedätkö, niillä on hyvät työpaikat, ne saa hyvin palkkaa. Ne ei mitä sä luulet, että Suomessa kävisi, jos täällä olisi silleen, että saatte nyt, siis kun 1000 euroa varastatte, niin sitten tulee poliisit paikalle, mutta ei ennen. Mitä sä luulet, että kävisi?
Kuinka paljon olisi juoksukaljoja? Tai ei tarvitse juosta, kun ei tule poliisipaikalla. No siis kyllä mä väitän, että varmaankin se saattaisi nousta, eikä sen, ja niin kuin mä selitin, ei se ole mikään ihmekään, koska silloin... Se nousisi, jos ihmiset ei halua varastaa. Koska niin kuin mä selitin sulle aikaisemmin, niin jos siitä ei ole tulossa rikosoikeudellista seuraamusta, niin ihmiset kokee silloin, että nyt on se tilanne, kun mä varastan, koska nyt se on järkevintä, koska minä tarvitsen näitä asioita. Joo, jotkut varmastikin varastaisi kaljaa silleen, mutta mä väitän, että suurin osa varastaisi ihan perustarpeita, ihan perusasioita. Niin kuin vessapaperia tai jotain makaronia tai tällaista. Eikä he kokisi sitä silloin varastamisena, joku laittoi just hyvin, ei sitä kokisi silloin varastamisena, koska siitä ei tulisi rikosoikeudellista seuraamusta. Ja koska siitä ei tulisi rikosoikeudellista seuraamusta, se ei myöskään olisi rikos, eikä se olisi varastamista, jolloin se ei olisi varastamista. Koska jos valtio antaisi luvan, niin tehdä. Eli ei voi kutsua oikeastaan varastamiseksi edes jos siitä on annettu lupa. Totta. Miksi en tainnut aikaisemmin? Mutta siis edelleen mun pointti on se, että sinäkin varastaisit, jos sun olisi pakko, niin yritä nyt ymmärtää, että älä yritä, tiedätkö, loihtia mua siellä, että on Harry Potter. Please. Mikä se on se kadotus tai pois jotain tuommoista. Mikä sun seuraava aihe oli? Mä en jaksa puhua tästä enää. Meidän piti yleensä puhua ja me ollaan nyt New Yorkin. Mä otan klipin tosta ihan vaan, koska mä voin. Tosta mä otan Harry Potter momentista, mä otan klipin. Mikä meidän seuraava aihe on? No siis noin 2 mä olin päättänyt mun päässä, niinku, tiedätkö sä? Joo, kato, mulle ei ollut antaa mitään nyt. Mä miettisin vaan Afrikan tähtä. Mä oon koko viikon miettinyt Afrikan tähtä. Joo, me ollaan huomattu, että sä oot nyt kiintynyt siihen vähän ehkä turhan paljon. Joo, me ollaan nähty kuinka monta kertaa ajattelit vielä näyttää. Tommonen kaveri. Haluatko sä keskustella edelleen tuosta aiheesta, kun sä niin tiedätkö, haluaisit tunkea sen taas näytellä? Hei, mä tiedän, kun oli mulla 3. aihe. Puhutaan siitä, mikä se tyyppi on. No siis tästä Tagalasta ja sitten mikä se on se joku immune, joku tämmönen joku. Mua ei kiinnosta se yhtään, ei pätkääkään. Ei mua ei kiinnostaako sua, mua kiinnostaa, mikä sun mielipide silti tästä jutusta. Mitä mieltä sä oot, että kun hän löi sitä, oliko se julkisuustemppu? Kaikki se on showta, totta kai. Niin, puhuta siitä, että onko se julkisuustemppu. Jos leikitään hypoteettisesti, että joku tyyppi nyt, ei välttämättä se mikä Immone-tyyppi. Onko se nimi Immone? Joo. No, leikitään nyt, sen nimi on nyt Immone, koska mä en tiedä oikeasti mikä sen nimi on, mutta toivottavasti se nyt on se. Mutta niin, että se oikeasti niin vaikka nyt hakkaisi tämän henkilön, niin siis olisiko se sun mielestä oikeudenmukaista? Jos se on häkissä, niin joo. Jos se äijä sinne suostuu senkaan, niin mitä mä voin tehdä asiaa? Jos se ei ole häkissä. No et sä nyt ketään voi hakata. Joo, okei. Mun tulee joku tämmönen palapelijuttu, mikä pitää täyttää. Siis showtahan se on, mikä mua ei kiinnosta yhtään. Moro Petteri. Mut niin, siis ei muakaan nyt hirveämmin siis kiinnosta toi. Mä halusin vaan tietää sun mielipiteen tuohon väkivaltajuttuun. Joo, ei siis, mä en ole mikään suuri fani. Joo. No siis mulla tulee myötä häpeä koko niin kun, hommasta. Mulla tulee semmonen olo. Joo. Joo niin, siis en mäkään kannata mitään väkivaltaa. Tai mun mielestä tommonen, ei se jotenkin, mulle ei tule jotenkin mieleen, että siinä olisi myöskään oikeat niin syyt, minkä takia joku vaikka hakkaisi ylipäätään ketään tuommoista jotain ihmistä. Se olisi ennemminkin vaan ehkä jostain klautista ja muusta. Muutenkin mä en koe, että tuollaisissa tilanteissa väkivalta on kauhean hyvä ratkaisu, koska se ei sinänsä opeta. Tai mä en koe, että fyysinen kipu oikeastaan saattaa ihmisen ajatusmaailmaa muuttaa. Voi se muuttaa. No en mä usko, jos mä sut nyt vaikka hypoteettisesti tässä näin hakkaisin, niin mä veikkaan, että susta ei silti tulisi vassaria. Niin. Ei tuli se. Niin, joten... Toisaalta, jos sä lyöt tosi kova pää, sit kaikki on mahdollista. Vai niin kuin sillä lailla, että tiedätkö, sun
aivot muodostuu niinku... Siis aivovamma. Sit on kaikki mahdollista. Mä ootin, että sä heität jonkun tosi naisihamielisen kommentin, mutta et sä saa niinku lyöty niin kovaa, mutta ei sitten. No, mutta mä en oo sua lyömässä, koska mä en koe, että väkivaltaa niinku ratkaisu mihinkään. Joo. Mut joo, siis no mielenkiintoista. Mut onko sun muuten niinku, siis ootas, mitä mulla oli? Sä puhuit joskus näistä yöpäivystysjutuista. Niin mitä mieltä sä oot siis siitä hommasta, että Salossa ei ole enää esimerkiksi niinku öisin päivystystä? Mun mielestä terveys on yksi sellainen asia ja tämmöistä, missä on ihmishengistä kyse toisinaan. Vaikka mä tiedän, että Salostakin Turkuun vakavat tapaukset menee ja tästä oikeasti 30 minuuttia sinne. Mutta sitten jostain syrjäseudulta ei, ja joskus ne menee Salon kautta. Meillä on oikeasti aika hieno iso sairaala täällä, missä tehtiin just remonttikin. Mä en tiedä nyt minkä takia sitä tehdään siellä. Mä en ymmärrä tätä, ja miksi mä oon siitä eri mieltä on se, mihin kaikkeen muualla meidän rahat menee. Niin mun mielestä nämä pitäisi olla niinku ihan ykkösasioita, tämmöiset, ja sitten kaikki muu siihen. Mä mietin esimerkiksi sitä Ylen 600 miljoonaa vuodessa. Mitä tästä tulee arvioitui säästöjä 27 miljoonaa. Mitä jos otettaisiin vaikka 100 miljoonaa pois Yleltä? Tai vaikka puolet, tai kaikki? No mä itse ajattelen esimerkiksi noita meidän yritystukia ennemminkin kuin nyt Ylen 600 miljoonaa pois heti. Pistetään se käyttöön. Pistetään se ihmisten terveyteen ja hyvinvointiin. Johonkin muuhun kuin paskamediaan. Meillä on tosi paljon asioita, mitä meidän pitää korjaa ennen kuin me lähdetään jotain Yleä korjaa. Sen voisi tehdä näin. Noin, sori, raha pois. Bye bye. Mä niin lähtisin ekana noista yritystuista purkaa, kun me lähdetään nyt tähän valtion niin budjettiin. Mutta siis joo, mä oon siis samaa mieltä sunkaan tosta niin asiasta, että siis toihan niin aivan typerä uudistus tietenkään, koska se niin kaupunkilaistaa niin taas enemmän Suomea, joka mun mielestä niin ei ole fiksua. Mutta mitä mieltä sait muuten? Mä en muista, kenen kommentti se oli, mutta jonkun mun mielestä perussuomalaisen kommentti se oli, joka sanoi, että pitää vaan niin siis, sairastaa päivisin. Typerä kommentti. Typerä kommentti. Niin, eikö se ole? No. Jännä, joo. Niin. Mä oon siis tää rahantullaus sinne sun tänne on aivan naurettavaa. Mä voin sanoa, että vasemmistoliitto ei ainakaan tekisi tuollaista uudistusta. Niin, mutta joo, en mä siitä osaa sanoa. Todennäköisesti ei myöskään nostaisi kyllä Ylen niin kuin, tiedätkö, verotusta. Yle pois. Niin, mitään hyvää perustetta mä en ole kuullut, miksi meillä on Yle. Koska esimerkiksi siellä sun rakastamassa Yhdysvalloissa ei ole mitään sellaista niin kuin valtiollista mediaa. Joo, hyvä. Ei se ole hyvä. On, hyvä. Ei saa millään tapaa luotettavaa lähdettä. Ja jos me verrataan nyt vaikka Yle mediaan, jos me mietitään Yle mediana verrattuna vaikka johonkin suurmediaan, niin kyllä se on luotettavampi se lähde. Sun täytyy kaikessa, myös valtion mediassa, sun täytyy omata medialukutaito. Sun täytyy ymmärtää, mitä sä luet. Se ei ainoastaan, että se ei ole luotettavampi, vaan se on vähemmän luotettavaa, koska Ylellä on tasainen hyvä aivan loistava rahatulo. Joten Sä et ikinä oppis mitään, koska sä et ikinä lukis toisin. Älä yritä hyssytellä ja niin loihtia mua siellä. Mutta ymmärrätkö sä... Ylellä on tasainen rahatulo, mikä tarkoittaa sitä, että se on aivan sama, millaista uutista ne painaa ulos, koska me emme pysty äänestämään kukkarollamme. Jos esimerkiksi muu uutistalo, joka ei saisi rahatukea 600 miljoonaa vuodessa, tekisi hyvin puolueellista uutista, me tiedettäisiin se ja jopa valheellista uutista, niin ihmiset ei lukisi enää sitä mediaa, jolloin ne saisi vähemmän rahaa, jolloin ne parantaisi sitä mediaa. Tällä hetkellä Ylelle ei ole mitään paineita siitä, että mitä ne suoltaa ulos, koska niillä tulee tasaisesti rahaa. Näin. Siksi muuten, että Ylenkin tämä toimitusjohtaja tai mikä ikinä sen nimike onkaan, tämä Ville Vileen, niin sekin tienaa ihan sikana. Eli onks mitenkään hassua muuten, että sielläkin taas yksi esimerkki, minkä takia Yle ei ole vasemmistolainen media, koska vasemmistolaisessa mediassa kukaan ei tienaisi, niin kuin, tiedätkö, ei olisi noin suurta varallisuuseroa, mutta niin, tuskin vaan kukoistaa loppujen lopuksi on kapitalismi.
Mutta Jerry, mitä mä olin sanomassa ennen kuin sä aloit puhua mun päälle todella epäkohteliaasti, niin mä olin sanomassa sitä, että jos meillä ei olisi jotain mediaa, joka niin kuin, tiedätkö, laittaisi sua ajattelee välillä vähän eri tavoilla joistakin, josta sä et vähän myöskään samalla tavalla suuttuisikin nyt joistain näistä, vaikka siitä Elon Musk ja Tesla-uutisesta, niin sä et lukisi mitään muuta kuin äärioikeistolaista mediaa. Ei. Kyllä mua ihan kiinnostaa aidot uutiset. Mua kiinnostaa, mitä maailmalla tapahtuu, ja mä haluan lukea sen niin kuin se on ilman, että joku media päättää uutisotsikoita tai jättää kertomatta oleellisia asioita. Esimerkiksi jos joku tietynlainen mies ajaa väkijoukkoa autolla, niin otsikko on, että auto ajoi väkijoukkoa. Mä oon silleen, että jaa, kiitos sille, menen Xään, lue mitä oikeasti tapahtuisi. Ja mistä siis luet sieltä jonkun yksilön kirjoittaman? Ei, se on monen kirjoittaman. Ja jos siinä on virheitä, niin muut voi sen korjata. Ja jos tämä oli kritisoitu asia, että ketä vaan saa fact-checkaa, mikä on aivan loistava asia. Tämä oli silloin, että X ampuu vaan itseään jalkaan, että siellä ei ole näitä faktantarkistajia. Ja nyt Facebook luopuu niistä, koska ne huomaa, että tämä on se reitti, mitä ihmiset haluaa mennä. Me halutaan aitoa tietoa ja me halutaan, että siellä on faktantarkastajana ketä tahansa, koska me voidaan sitä myös haastaa. Siis ensinnäkin kai sitä ei kukaan sano X, kaikki sanoo Twitter. Ei kukaan sano X. Kaikki puhuu Twitteristä edelleen. Paitsi jossain siis virallisissa termeissä, mutta silloin kun ne keskustelee muidenkaan, niin ne puhuu Twitteristä. Eikä mä oon vaan niin edellä. Mut mun kysymys oli siis, että kun sä luet näitä asioita sieltä X:stä, niin onko ne siis jonkun yksilön kirjoittamia, joihin muut on vaan kommentoinut, vai onko ne jonkun siis niin kuin yleinen? Ne voi olla uutiskanavan. No Yle on siellä aika surkea, koska Yle, 600 miljoonaa vuodessa kansalaiset antaa rahaa, Yle sensuroi, tai siis kieltää kommentoinnin, mikä on aivan uskomatonta. Mun mielestä se pitäisi olla lailla kielletty. Meidän pitäisi saada kommentoida niihin uutisiin. Mä tykkään, kuinka intohimoinen sä oot tästä Ylestä, ja silti niin kuin, tiiäks, kaikki, mitä sä puhut melkein siitä, on aika mielenkiintoista. Mutta niin, siis mä en nyt kysynyt siitä Ylestä. Mä nyt tiedän, mitä mieltä sä olet siitä Ylestä, vaan mä kysyin, että jos ne on jonkun niin kuin, median tai joku tämmöisen, niin minkä median uutisia sä sitten luet sieltä X:stä? Aika monen eri ja ihmisten keskustelua. Anna joku esimerkki, onko se jonkun siis yksilön? En mä tiedä, se on monta. Se on keskustelua. Niin, mutta se on elävää keskustelua, missä kaikki saa puhua, ja siitähän vasemmisto ei tykkää. Mitä? Oh my god, Jerry, mä en ymmärrä, miten sä et ymmärrä mun kysymystä. Anteeksi. En mä osaa sanoa, kun mä katson sieltä kaikkea. Se algoritmi toimii, se tuo mulle uutisia sieltä, se tuo keskustelua. Mitä uutisia? Minkä toimijan uutisia ne tuo sulle? Ei ole väliä, jos se on totta. Ei vaan minkä, no kerro mulle, että mä voin lukea näitä sun totuusuutisia, niin mitkä on sellaisia medioita, joita mun kannattaa lukea? Mä tiedän. Aika hyvin on mennyt tähän asti. Sä kerrot siis oikeesti, sä siis luet uutisia X:stä ja sä et osaa nimetä yhtäkään uutistoimijaa, mitä sä luet X:stä. Voi olla, en minä tiedä, vaikka mitä. Siellä voi olla henkilöitä, en minä tiedä. Nime yksi, Jerry. Mitä väliä sillä on? Mikä se on, jos se on totta? Siihenhän se perustuu. Jos sä luet jonkun tosi hyvän uutiselta, niin kyllä sä nyt katot, että kuka sen on kirjoittanut. Ei välttämättä. Mikä media sen on kirjoittanut? Seuraatko siellä jotain tilejä, josta sä näet niitä? Sun algoritmit myös toimii sillä tavalla, että ketä sä seuraat. Seuraan muutamia, kyllä. Niin, seuraan muutamia. Mitä nämä on? Siis kun mulle tuli tässä, oikeasti lue sieltä yhtään mitään. Kun sä et osaa nimetä yhtäkään. Siis mene sun pointtiin. Jos mä en osaa nimetä, niin mikä sun pointti on? Se, että siis mun pointti on se, että mulle tulee semmoinen olo, että sä et tiedä, mistä sä puhut tällä hetkellä. Siis mitä? Sä et osaa nimetä mulle yhtäkään mediaa, mitä sä luet sieltä X:stä, mikä on niin paljon parempi kuin Yle. Edelleen, kaikille tiedoksi, jotka on tässä livessä, minä en ole sanonut, että mä kirjaimellisesti sanoin, että kaikki mediat on puolueellisia. Mä tykkään X:n tyylistä, että me voidaan vaikka ottaa Ylen uutinen sieltä. Okei, Yle on yksi lähde. Ja sitten me keskustellaan siitä. Ja sitten mä näen, että mitkä täällä on oikeasti juttuja ja mitkä ei. Ja sitten sinne heitetään lisää niitä uutisia, että hei, Yle ei ollutkaan tossa oikeassa.
Tämä on oikeasti tapahtunut. Ja sitten se tsekataan. Ja sitten se tsekataan. Näin se toimii. Ja se on mun pointti, miten se toimii. Miksi mä heittäin sieltä yhtä lähdettä? Koska en mä katso mistään yhdestä paikkaa jotain uutisia. Kysyin sulta, luetko sä sieltä jotain mediaa? Sä sanoit kyllä. Joo. Siis mä luen yleisesti... Niin miten sä et osaa nimetä yhtäkään mediaa, jota sä luet? MTV, CNN, ihan siis kaikki. Kaikki. Siis CNN. Mä sanoin 3 jo tossa. Siis sillä ei ole merkitystä, mistä se tulee. Niin kun mä kuulin vaan yhden, sano ne 2 uudelleen. CNN ja mitkä? Ei, miksi me keskustellaan tästä? Ei tässä ole mitään merkitystä. Mä just selitin sulle, miten Twitter toimii. Twitter! Siitä sait. Ja. Mä klippaan tonkin. Sori, toi on mun henkilökohtainen. Olen vähän ärsyttävä, koska... No joo, se oli sun ainoa tuplalle tänään. Nalkkiin. Nauru. Mutta siis, niin mä kysyin edelleen, lueeko sä jotain siis yksilöiden tilejä, vaikka jotain, tiedätkö, Petteri Orpon tili tai jotain Elina Valtosta tai... No kyllä mä heidän ajatuksia saatan joskus katsoa, totta kai. Vai Mykkänen, silleen ihmisten ajatuksia, mielipiteitä, näkemyksiä, mitä he kirjoittavat. Vai seuraatko sä Ilta-Sanomat, Helsingin uutiset, Salon Sanomat, mitä näitä on, Vantaan uutiset, mitä ikinä näitä onkaan. Seuraatko no, sielläkin voi tulla. Joo, voi tulla. Ja sitten mä seuraan keskusteluja niiden tiimoilta, kyllä. Ja tämä olisi ollut äärimmäisen tärkeä korona-aikaa esimerkiksi, milloin me ei saatu. Milloin meillä oli nämä viralliset fact-checkajat. Nyt meillä ei ole niitä onneksi. Koska tätä olisi tarvittu silloin. Siis missä oli viralliset fact-checkajat? Missä? Esimerkiksi Metassa, eli Instagramissa ja Facebookissa. Niin, oli siis, jotka... Tiedätkö, siellä on edelleen esimerkiksi vassareiden postauksia hiljennetään Instagramissa. Okei. Joo, siis mä en tykkää, että mitään hiljennetään. Joo, no se on tullut nyt selväksi. Mikä sun pointti oli? Mun pointti oli se, että mä kysyin sut kysymyksiä, sit sä et osannut nimetä yhtäkään vastausta mun kysymykseen, koska loppujen lopuksi sä et edes ymmärtänyt mun koko kysymystä. No en täysin ymmärtänyt, ja sitten loppujen lopuksi mä ymmärsin sen. Niin, mä en ymmärrä sen tarkoitusta, mutta mä ymmärsin sen ja mä annoin sulle. Sä et kuuntele enää niin hyvin, mitä aikaisemmin. Aikaisemmin sulle on pitänyt aina selittää monta kertaa, mutta nykyään sulle pitää selittää vielä enemmän kertaa, koska sä et... No, koska kun me aloitetaan keskustelu, mun batteri on näin täys. Ja tässä kohtaa mä menen täällä kuuntelussa. Niin, mutta sulla ei kauheasti keskittymiskykyä. Mulla on ihan valtavasti. Ja mulla on myös kärsivällisyyttä. Mä oon todennut sen ja mulla on todettu se. Ei sulla kauheasti ole. Jos sulla olisi, sä et puhuisi mun päälle koko ajan. Sori. Mut näinpä se on. Mun most sent kommentti X18 oli äsken turpakiinainen. Onko se sun mielestä ok? Aika ikävästi sanottu. Niin, 30 kommentti oli äsken turpakiinainen. Onpa ikävä. Sä et vaikuta kauhean siltä, että sä olisit tosissaan, miksi sä naurattelet vähän tolle. Ei ikävästi sanottu. Mut ei se nyt maailmaa kaada. Tiesitkö sä, että sun tekemä sisältö lisää tuollaista käyttäytymistä? En. Lähteet. Koska mä oon tostakin kertonut sulle aika monta kertaa, mutta kuuleviin korviin. Lähteet. Kaikki sun naisvihamielinen, tiedätkö, TikTok-sisältö, ole hyvä. Tiedätkö, sulle löytyy lähteet sun omasta profiilista. Sieltä voit katsoa. Eli sulla on yhtä paljon lähteä kuin Jarkko Hakulisen. Katso sieltä löytyy. Mistä? Sieltä se löytyy. Mistä? Sieltä se löytyy. Miksi sä toistat noin monta kertaa? No, se on loputon, kun sitä ei löydy oikeasti. Se oli se jekku siinä. Jerry, tässä on sama juttu taas, kun sä et halua löytää. Siis mä olen misogynisti, rasisti, homofobinen ja transfoobikko. Oho, ollaanko tultu siihen, mä klippaan tuonkin. Kyllä. Aika hyvä. Näistä mennään. Mutta sitten seuraava steppi on, että nyt kun sä ymmärrät näitä sun ongelmakohtia, mä en ole kyllä sua rasistiksi koskaan muuten sanonut. Naisvaltajaksi kyllä. Oot sanonut. Mä oon sanonut, että en muista, että olisin sanonut sua rasistiksi. En muista. Sanoit rasistiksi. Okei, no ehkä sitten. Varmasti syystä. Mutta
transfoobikoksi on, sen mä muistan. Joo. Ja naisvihaajaksi, joo, senkin mä muistan kyllä. Mä myös call-outtan niin paljon ihmisiä, että mä en voi jokaista asiaa muistaa. Mutta... Niin sano vaan. Niin siis ei vitsi, mä unohdin mun pointin nyt tässä. Sori. Se tulee varmaan aika kohta. Niin, no siis varmaan mä olin jotain sitä sanomassa, että siis kaikki niin, että seuraava steppi siis on se, että sä kasvat näistä asioista nyt ulos. Se on mahdollista. En mä usko. Se vaatisi esimerkiksi mitä mä oon ymmärtänyt, että transfobikon määritelmä on se, että mä en hyväksy kolmatta sukupuolta. Niin ei tule tapahtumaan, koska ei tule olemaan kolmatta sukupuolta. Lähettää nainen hiljaa kommenttia mulle tällä hetkellä 368 kertaa, niin ne on todennäköisesti sun seuraajia. Sä oot hiljaa. No, pitäisikö sun nyt sanoa vastuullisena sisällöntuottajana, että toi ei ole ok kommentoida kellekään tuolla tavalla? Se on hirveän kivasti sanoa, mutta kyllähän on sananvapaus sanoa. Hän toivoo, että sä olisit hiljaa. Mitä sä sanot siihen? Sulla on sananvapaus vastata takaisin. Eli etkö sä ymmärrä, että tuo kommentointi on esimerkiksi misogyniaa? Eikö se vaan halua, että sä oot hiljaa? Joo, mutta mä en ole niin kuin nimeltäni nainen. Miten mun sukupuoli liittyy tohon, Jerry? No sä oot nainen. Miten se liittyy mihinkään? En mä tiedä, mutta se haluaa nyt naisen olevan hiljaa. Niin, mutta kai sä ymmärrät, että toi on niin basic naisen alistamista kuin mikään ikinä voi olla, että sanotaan, että nyt nainen hiljaa. Sä takaisin sitten. Sulla on yhtä oikeus sanoa takaisin kuin hänellä. Jerry, sun seuraajia. Ei, noi on mun seuraajia. Noi on sun seuraajia, jotka tällä hetkellä puhuu noin. Missä sä sen tiedät? Koska... Mä sanon mullekin, että nainen hiljaa. Joo, no se nyt ei kosketa sua samalla tavalla, koska sä et ole nainen. Ja älä nyt sano mitään, mistä sä sen tiedät. Tiedän, koska olet kertonut. Eikö sä tiedät, koska mä näytän mieheltä? Mun mielestä Miten arvaa, kuka pelissä pystyt tietämään, onko se miehi vai naisen? Kerro. Mielestäni näytät ihanalta omalta itseltäsi. Jos olet yhtään koskaan mun juttuja kuunnellut, niin mun mielestä sukupuolet ei näytä yhtään miltään. Eli arvaa, kuka pelissä saisit ihan paska. Mä oon itse asiassa ihan todella hyvä siinä pelissä. Mitä sä tunnistat naisten ja miehet? En mä koskaan kysy, että onko se tyttö vai poika. Tiedätkö sä, niillä on ensimmäinen kysymys. Luuleeko sä, ei siellä pelissä... Ihan paska siinä pelissä. Ei siinä voidaan joskus pelaa ja mä voitan sut. Mä tulko. Sä oot ihan paska siinä. Siis Jerryn mielestä mä oon kelatkaa. Jerryn mielestä mä oon huonoissa pelissä sen takia, koska mä en kysy ehkä, että tyttö vai poika. Ihan kun niissä pelin säännöissä sanottaisiin silleen, että ensin pitää kysyä sukupuolta. Se on ensinnäkin, mä en tiedä kuinka moni teistä on pelannut arva kuka peli silleen, että ei saa kuvailla ulkonäöllisiä seikkoja, vaan saa kuvailla niinku ainoastaan niinku persoonallisuusjuttuja silleen, että sun pitää keksiä niille hahmoille persoonallisuudet. Vitsi, se on hauskaa. Mut joo, siis tossa nainen hiljaa kommentista, kuka nyt noit pommittaakaan, onneksi olkoon teille vaan, niin nimeni on Ester, tunnetaan nimellä Ylpeä Vassari, sukupuoleni on nainen, se ei liity tähän yhtään mitenkään millään tavalla, toi on misogyninen kommentti, eli siis naisvihamielinen, ei ole ok, ja mä en aio olla hiljaa, koska tää on mun live, ja mä puhun tässä just niin paljon kuin mä haluan, ja minullakin on sananvapaus, niin kuin myös teillä kaikilla muillakin, mutta koska mä olen sen verran fiksu yksilö, niin mä myös tiedostan sen, että sananvapauteen kuuluu vastuu, ja sä et voi ihan mitä tahansa sun suustas päästää. Ja mun nimi kirjoitetaan H:lla. Jokainen, joka kirjoitti sen vihamielisessä kommentissa ilman H:ta, niin outs. Jokainen, joka kirjoitti vaan vahingossa, niin ei haittaa. Ja nyt joku kommentoi mulle itken, niin jos mä nyt alan itkemään, niin siis tuleeko teille niin kuin sitten hyvä mieli siitä? Joo. Että sellaista tulee, joo, okei. Miksi? Mä suosittelen nyt jokaista miettimään siellä, jolle tulee hyvä mieli siitä, että jos mä alan itkemään, että minkä takia se kertoo sinusta ihmisenä paljon enemmän kuin minusta. Ei mulla ole mitään mielipidettä kenestäkään ihmisestä. Ja nyt Jerry on tullut takaisin. Nyt se yrittää selittää, miten saa unmutettua ton. No niin, onnistuit. Onneksi olkoon. Niin mä en ole huono siinä pelissä. Mä voin perustella se ihan selkeästi tavalla. Että mä oon tehnyt esimerkiksi mun kahdelle ystävälle uuden version siitä pelissä, jossa on kuvia kaikista meidän kavereista. Ja siinä pelataan sitä peliä silleen persoonallisuuksilla. Eli sä et saa edes kuvailla toisen niin kuin ulkonäköä tai mitään tällaisia niin kuin seikkoja, vaan sun pitää vaan niiden persoonia. Mä en tiedä, onko sä koskaan pelannut arvaa kuka peliä sillä tavalla, mutta se on
paljon hauskempaa kuin se, että sä kysyt, että no onko sillä silmälasit, no onko sillä siniset silmät, kysymyksiä. Kuulostaa hauskaa. Mutta mä ymmärrän, että kaikilla ihmisillä ei riitä mielikuvitusta siihen, että he pystyisivät viemään esimerkiksi tuolle vähän monimutkaisemmalle tasolle niin kuin kyseisen pelin ja päätyy kysymään tuommoisia tylsiä kysymyksiä, niin kuin vaikka, että onko se tyttö vai poika. Mut Jerry, mulla on itse asiassa sulle yksi kysymys. Eli siis mun kysymys on se, että ajatteletko sä sen... Kysymys on, että ajatteletko sä, että sukupuoli määräytyy sen mukaan, että mitkä genitaalit sulla on? Mutta monta kertaa, kun mennäänkö tähän taas. Esimerkiksi, se on yksi niistä, siinä on monta eri asiaa, miten me määritellään se. Joo, mutta se on yksi niistä. Niin. No se on aika selkeä. Joo. Eli onko sulla arvaa kukasta joku genitaaliversio? Ei, mä tunnistan miehen ja naisen kasvoista. Okei, miten sä tunnistat? Mitä? Miten sä tunnistat? En mä tiedä, se on varmaan jossain mun veressä sitten. En mä tiedä. Niin, en mä tiedä, mä vaan tunnistan. Siis sä tunnistat, mutta sä et tiedä, miten sä tunnistat. Nyt toi Jerry heikko oikeasti. Mä sanoisin, että nyt jos nämä on niinku niitä asioita, mistä sä haluat keskustella, niin nyt te alat tsemppaamaan. Siis Mä oikeasti aika hyvä tunnistaa miehiä ja naisia. Mä näin yhden TikTokin, missä hän sanoi, että hän on muun sukupuolella, mutta mä tiesin, että hän on nainen. Hän näyttää naiselta. Ei ole mitään tollaista juttua. Jos hän on muun sukupuolinen, hän on muun sukupuolinen. Eikö hän on nainen? Hän autoi. Tää on hyvin yksinkertaista, on miehiä ja naisia, jossa se on hyvin tunnistettavissa, että onko mies vai nainen. Toi on sitä transfobiaa. Ei ole. Toi on kiteytettynä. Toi on niinku todella selkeä esimerkki. Niinku siis ihan todella, ja siis oikeesti vitsi sä käytät sun niinku energiaa kyllä hirveästi tiedätkö, niinku muiden ihmisen niinku elämään. On aika surullista. Toi on ironista. Miten? Vai sanoiko tähänkin? En mä tiedä, mulla on vaan geeneissä semmonen juttu. No voi olla, joo, se on ihan hyvä vastaus. Toi on aika hyvä argumentti. Kelaa. Mä oon ymmärtänyt sellaisen. Aina kun sä kysyt multa jotain, mä alan vastaan, en mä tiedä, mun geeneissä on vaan semmonen juttu, jonka jälkeen sä selität mulle, että no itse asiassa kun sä et pysty perustelemaan, mut sit kun sä sanot tolleen, niin sit se on ihan ok. Huomaatko sitä niinku ristiriidan tässä asiassa? Mä oon elämässä nyt siirtynyt 2025 siihen vaiheeseen. Sen takia mä pidin Elon Muskin sitä fuck you kommenttia nerokkaana, koska me olemme yrittäneet jo järkevää keskustelua käydä sekopäisten kanssa, ja koska se ei toimi, niin ei jaksa enää. Jerry, sä et ole kertaakaan selittänyt mulle, että mitkä on ne ulkoiset seikat, mistä sä tunnistat miehen ja naisen. No. Ja mä oon kysynyt tätä tyyliin meidän ekasta livestä alkaen. Älä selittää mulle, että sä oot yrittänyt munkaan käydä mitään järkevää keskustelua, kun et ole. No lähdetäänkö me helpoimmasta? Niin kuin mikä joku parta vai? No esimerkiksi. No myös naisilla kasvaa viikset. Ei kasva samalla tavalla. Jos on tällaiset viikset, mä sanoisin, että hän on mies ja mä olisin 99,9% oikeassa. Entä miehet, joille ei kasva parta? Ei kaikilla kasvakaan, mutta mä tunnistan myös ne miehet. Koska on miehekkäitä kasvonpiirteitä. Mitkä on miehekkäitä kasvonpiirteitä? En mä tiedä. Se on varmaan mun verran. Huomaatko joka kerta? Jerry tsemppaa oikeesti. Tää on ihan tylsää käydä sun kanssa keskustelua, kun sä et pysty niinku edes tommosen en mä tiedä. Joo, siis tää on turha keskustelu. Jokainen, jopa sinä, vaikka sehän teissä vassareissa on jännää, että te esitätte, että te ette tunnista yhtäkkiä miehiä ja naisia. Nämä on kaikki vaan ihmisiä. Te esitätte, että teillä on kadonnut se kyky, vaikka te lapsena tunnistitte kaikki miehet ja naiset, te edelleen tunnistatte, te vaan esitätte. Ja se on tosi vaarallista, koska te elätte tietynlaisessa valheessa. Ja se on sitä vaarallista, mutta sen näkee myös rationaalinen ihminen, joka ei ole se ideologian sokasema, niin ei ole pelkoa, että siirryttäisiin vassareiksi. Mulla on kysymys. Ootko sä oppinut hetki sitten tämän sanan rationaalinen, koska sä oot käyttänyt sitä niin monta kertaa, että onko se uusi sana, jonka sä oot oppinut? En mä tiedä, onko mä monta kertaa käyttänyt, voi olla. Mutta siis ihan hauska, mutta no mä voin kyllä sanoa, että lapsena mä en ole kyllä ajatellut, kun mä oon kävellyt niin tuolla kadulla silleen, että toi on kyllä tyttö tai toi on kyllä poika. Sä tunnistat, että mä oon mies, ennen kuin mä kerroin.
Mä voin tehdä olettamuksia. Joo, ja se on oikeassa ja sä tiedät sen. Ei, en mä sano, että se on oikeassa. Vasta sitten, kun sä kerrot, niin mun olettamus voi olla oikeassa. Mutta mä en myöskään yleisesti ottaen oleta. Mutta muuten mistä mä päättelisin, että sinä olet mies? Mä voin kertoa sulle, Jerry. Haluatko tietää, mistä mä päättelisin, että sinä olet mies, jos sä et kertoisi sitä mulle? Veikka. Mitä? Ei kun veikka. Älä vain keskustella. Mä en kuullut kysymystä, kun mä ajattelin omia ajatuksia. Mitä? Yritän nyt, että mistä minä päättelisin, että sinä olet mies, jos sä et kertoisi sitä mulle? Veikka. Ulkonäöstä. Väärin. Haluatko sä oikean vastauksen? Ei. No normaali ihminen. Ei mä ajatella, että mä en ole normaali. Ei puhuta normaalisti, puhutaan susta. Joo, niinpä. Niin, sitähän minäkin. Mä en muutenkaan usko normaalisti. Sun asenteesta, sun ulostuloista, käytöksestä. Joo. Mietitään, Sherlock Holmes saapuu taloon. Ja siinä on murhattu. Joku on murhattu. Ja Sherlock Holmes on sitten, että minkä näköinen? Oliko se mies vai nainen? Joo, koska tuo olisi varmasti eka kysymys. Ollaanko me nyt siinä pisteessä, että ei Vera, en mä tiedä. En mä tiedä. Silloin on hame, pitkät hiukset ja meikki naamassa. Ja kimitti. Mutta en mä tiedä, oliko se nainen, millä oli puukko kädessä. No entä jos Sherlock Holmes sille sanottaisi, että se oli nainen, mutta se olikin muun sukupuolinen, niin miten se osaisi etsiä? Niin kukaan sanoo noin? Mä sanoisin. No mies tai nainen ja sitten se lähtee sen perään. Totta kai mä sanoisin. Ja koska leikitään nyt, että Sherlock Holmes on niinku fiksu tyyppi, niin kuin minä, ja myös vaikka vassari, tehdään vassari Sherlock Holmesista. Että sä et pärjäisi ollenkaan, sä et tietäisi yhtään, mitä sä lähdet hakemaan. En mä sitä hakis. Kun Holmes. En mä oo se etsivä. Mutta et sä pystyisi antaa se, Holmes kattoisi sua, että jaa, tämmönen. Koska se kysyisi vaan ainoastaan, tiedätkö, jotain sukupuolta. Se ei kysyisi mitään muuta. Kysyisi saman tien esimerkiksi, oliko mies vai nainen. Mistä sä sen tiedät? Tiedän, koska mun mielestä se on aika oleellinen. Sä saat heti rajattua siitä puolet pois. Entä se kysyisikin, että mitä sukupuolta se olisi? Sitten se olisi mies tai nainen. Se ei sanoisi muun sukupuolinen, koska semmoista ei ole. Ei se Holmes siihen sanoisi, se on muun sukupuolinen. Koska ei se tietäisi sitä vastausta. Miksi se kysyisi kysymyksen, jos se tietää vastauksen? Toi ihan typerää. Mitä? Siis jos se kysyisi, että mitä sukupuolta se oli. Ei se välttämättä kysyisi, että onko se mies vai nainen. Aivan varmaan kysyisi. Mitä se sitten kysyisi? Että mitä sukupuolta se on. Mä sanon se viidesti. Se on sama kysymys. No okei, se on sama kysymys. Ei se oo. Koska sukupuoli on enemmän kuin mies tai nainen. Mä ei olla käymässä tätä keskustelua, ei. Mä en jaksa käydä tätä enää. Sä et ikin tuu ymmärtää tätä, ja mä lupaan, Jerry, joku päivä, kun sä oot silleen, että hei, sä voit sanoa vaikka Essi sitten. Hei Essi, mä haluan muuttua, mä haluan oikeasti ymmärtää, mä haluan oppia. Mä selitän sulle, mä annan sulle anteeksi kaikki sun hölmöilyt ja kaikki nämä ihmejutut, mitä sä sepität täällä. Mut niin kauan, kun sä vedät ihme roolia täällä netissä, että sä yrität olla joku tämmönen, minä olen mies ja minä niin kun, tiedän kaiken oikein, niin mä en ole selittämässä sulle enää itseselviä asioita. Ei, tää ei ole rooli, siis tää ei ole rooli. Mä oon vaan todella niin kun, pettynyt, mutta en ollenkaan yllättynyt. Ei, mutta kyllä mä uskon, että se on rooli. Silti mä uskon. Ihan sama, mitä sä sanot, niin mä tuun ikuisesti uskoa, että se on rooli. Mä en usko, että kenenkään ihmisen persoonallisuus on. Se on jostain, se kumpuaa, sä oot todella epävarma itsestäsi ja se kumpuaa sieltä. Sä oot todella epävarma. Koska kukaan ihminen, joka ei ole epävarma sillä tavalla, mitä sinä olet, ei vihaa toista ihmistä. Eikä ei jätä hyväksymättä erilaisuutta. Ei, ketä mä nyt vihaa? En mä puhu nyt siitä, että sä aktiivisesti vihaat jotain. Puhuitpa. Mä käytin vihaa niin kuin synonyyminä sellaiselle, että sä kummaksut esimerkiksi vaikka tiettyjä asioita. Sä et pysty hyväksymään tiettyjä asioita. Faktapohjaisia asioita et pysty hyväksymään. Mä rakastan mun kanssaihmisiä niin paljon, että mä lähden mukaan heidän harhaluuloihin. Sä olet itse harhaluulo. Ei, kun mä en lähde mukaan semmoisiin. Voisi olla harhaluulo, Jerry. Mä pystyn ottamaan ne luorit vastaan siitä, että mä en lähde harhaluuloihin. Mun
mun koko uskomus ja kaikki perustuu faktoihin ja tieteeseen. Ja aina silloin, kun ei perustu, niin mä puhun omasta ideologiasta. Ei perustu. Perustuu. Ei perustu. Joo, mun arvot perustuu faktoihin ja tutkittuun tieteeseen. Ei ole tutkittu. Ei. Ja vaikka olisi, niin tutkimukset on perseestä. Näin se vaan on. Taas kerran sä voit ajatella noin, mutta se ei tee siitä asiasta, se ei muuta tosiasioita, Jerry. Niin kuin mun terapeutti sanoisi, se ei muuta tosiasioita. Joo. Joo. Niin. Valitettavasti. Mutta näin se vaan nyt on. Mutta Jerry, niin kuin mä oon sanonut monta kertaa, niin se päivä, kun sä oikeasti heräät niin kuin oikeasti todellisuuteen tuolta sun harhaluuloista, niin mä oon valmis olemaan sun ystävä oikeasti. Maroko. Täältä lähdetään. Eikö se Tangerista ollut ja Tunisiasta? Mä en kuulin vaan Maro ja täältä lähdetään. Varmaan kuulin väärin. Mikä on sukupuoli? Hypoteettinen kysymys, jos sun talo syttyisi tuleen, olisiko toi se tavara, jonka sä pelastaisit? Ei. Kyllä koira ottaisin kainaloon. Onko koira tavara? No ei. Niin. Sen takia mä sanoin tavara, koska tietenkin sä ottaisit sun koirat. En mä nyt ole idiootti. Mä ottaisin varmaan, en mä tiedä. Ei mulla oikein mitään, mä oon aika vähän tavarainen. Oot aika vähän tavarainen, mutta oot kumminkin säästänyt Afrikan tähtipelin. No tää on timantti, tää on ihan hullu. Oho, ihan timantti, kun siihen metsästetään timanttia. Ostetaan timanttia afrikkalaiselta. Hyvää hintaa. Mä saan tällä hetkellä eniten yli 1500 kommenttia vassarit hirteen, etenkin sinä Ester. Onks ok, että mä oon saanut about 1500 kertaa putkeen kommentin, kuinka mut pitäisi hirttää? Ei. Ei ookaan. Nytten trigger warning, itsetuhoisuusaiheet. Mieti, jos tommosen kommentin seurauksena, koska mä saan sitä niin paljon, niin mä oikeasti tappaisin itteni. Niinpä, se olisi aika ikävä juttu. Mutta eihän toi ole mitenkään... Eikö mun mielestä hauskinta tässä on... Jos tilanne olisi se, niin miksi sä antaisit semmoisen kommentin tulla läpi? Ei me puhuta nyt siitä, vaan me puhutaan siitä, että kun mä puhun näinkin vakavasta aiheesta, niin sä vaan hymähtelet siinä ja niin kuin melkein alat nauraa. Aattele nyt, hyvä ihminen. Meidän elämänkatsomus on niin erilainen. Jos joku sanoo mulle netissä, mitä mulle tulee paljon myös, että poista itsesi tai älä elä itsesi tai epäelä itsesi. Mua naurattaa se. En mä nyt mene sanomaan, että minä otan noin mitenkään kauheasti itteeni. Ja vaikka ottaisinkin, niin mitä sitten? Mulla on täysin oikeus siihen, koska ei mun tarvitse olla mikään super vahva henkilö täällä näin, jolla ei ole niin kuin, tiedätkö, mitään tunteita, en mä ole mikään robotti. Totta kai noi tuntuu jossain. Tietysti. Mä en aio olla itse asiassa yksi niistä sisällönvaikuttajista, jotka on silleen, että älkää kiusatko muita, mutta ei minusta nämä kiusaamiskommentit ei tunnu missään. Totta kai ne jossain määrin tuntuu. Se on ihan ihmisyyttä. Mun mielestä se ei ole mitenkään noloa, häpeällistä tai kummallista, että jos sä saat niin kuin 1500 kertaa kommentin, että sut pitäisi hirttää, että se tuntuu jossain. Niin mä en tiedä. Mun mielestä se on aika tavallista, että se tuntuu jossain. Mutta mun mielestä sun pitäisi ennemminkin nyt, sun reaktiona olisin toivonut ennemminkin sellaista, että sä järkytyt siitä, että miten jotkut kommentoi tollasta ennemmin kuin, että sä lähdet puhumaan siitä, no, mutta älä vaan ota sitä itseesi. Luuletko sä, että niinku vaikka jotkut nuoret, joille kommentoidaan, jotka tekee vaikka jotain videoita täällä, ja ne saa kommentteja, että tapa itses, että niille auttaa semmonen, että sä sanot niille vähän, että no mut hei, ryhdistäydypä vähän, että kyllä se siitä, sen sijaan, että sä vaikka kuuntelet niitä ja oot silleen ihmisille, että toi ei ole cool oikeasti kommentoida tollasta. Aikuinen ihminen, mä osaan ulkoistaa näitä asioita, mutta silleen nuoret ihmiset ei välttämättä osaa.
Mitä se auttaa, että mä sanoin, että älkää sanoko noin. No kyllä se auttaa, sulla on platformi. Ja sun pitäisi Joo. käyttää tällaisiin asioihin. Sen sijaan, että sä Mutta puhut jostain on sama Afrikan... kuin stop kuinka kiusaamiselle. Ei ole mitään. Mitä? Stop kiusaamiselle. Ei se turha kampanja. Kiusaamista tulee olemaan aina. Ei me voida Ei me asioida. puhuta nyt kiusaamisesta. Me puhutaan siitä, että kehotetaan ihmisiä tappamaan itsensä. Sitä Se tulee ei ole olemaan se aina. pelkästään... Se on paljon vakavampi asia kuin kiusaaminen itsessään. Sitä tulee olemaan aina. Me emme voi sillä asialla Jos sä mitään. ajattelet, että sitä tulee olemaan aina, niin siltikin sun pitäisi enemmänkin puhua siitä, että toi ei ole ok. Kai sä ymmärrät, että jos sä tekisit oikeasti jonkun vakavan videon siitä, että älkää kommentoiko ylpeille vassarille tollaisia asioita, niin todennäköisesti osa ihmisistä lopettaisi. Miten se on mun vastuulla, mitä palautetta sä saat sun jutuista? En mä sanonut, että se on sun vastuulla, mutta sun sisältö, mitä sä teet musta välillä, edesauttaa näitä asioita. Esimerkiksi mikä? Ai niin kuin mikä sun sisällöistä? Niin. No vaikka ne videot, jotka on pinnattuna, jotka käsittelevät minua. Siis ne, mitkä on otettu suoraan tästä, missä itse puhut omia asioita. Ei, vaan Mihin mä en ole lisännyt mitään. No yksi sun pinnatuista videoista ei ole semmoinen, missä mä puhun asioita, vaan se on mun kommentti. Ja toinen on meidän livestä otettu juttu. Ja mä en sano, että mua haittaa ne asiat. Ei, koska mä oon itse puhunut siinä livessä. Mutta se, että miten ihmiset näkee sen liven, miten he kokevat oikeudekseen sen niinku perusteella esimerkiksi kommentoida mua. Jos saisit fiksu tyyppi, niin silloin sä laittaisit, että hei muuten, tää ei oikeuta ketään ihmistä haukkumaan tai kiusaamaan tätä henkilöä silti, vaikka mä tämän asian julkaisenkin hänestä. Toinen esimerkiksi, mitä mä teen. Mä niin kuin aika paljon silleen saatan myös poistaa kommentteja, missä sua haukutaan, koska en mä halua sitä. Ei mun mielestä se ole ok. Ihan sama kuinka paljon niin kuin silleen, mulla olisi vaikka jotain vihan tunteita sua kohtaan jossain hetkessä, mitä mulla ei oikeastaan ole sua kohtaan, niin ei se silti oikeuta ketään ihmistä haukkumaan sua. Ei se niin kuin hyödytä mitään. Mä oon siinä kohtaa mun elämän niin kuin omassa siinä ideologiassa, että mä en koe, että mikään tommonen asia hyödyttää yhtään mitään, että toinen ihminen haukkuu jotain toista tyyppiä. Mä oon vaan sitä vastaan. Mä en blokkaa kommentteja. Mä oon sensuroinut joitain sanoja mun kommenteista. Mä en tykkää siitä, että joitain kommentteja blokkaillaan. Se ei ole vaan niin kuin, mistä tykkään. Jos mä näet jotain selkeästi, esimerkiksi jos jolla on kehitysvamma tai joku on tosi rasistista tai jotain tämmöistä, sitten mä saatan ne poistaa, jos mä ne huomaan. Mutta mä en aktiivisesti eti kommentteja, mitkä olisi loukkaavia. En mä käytä siihen aikaa. Se ei ole mun niin kuin, asia. Mun ei tarvii etsiä semmosia kommentteja, kun mun kommenttikenttä on täynnä sellaisia. Mitä mä voin asioida? En mä sanonut, että sä voit nyt, en mä sanonut, että tää on nyt sun asia. Mä kerroin vaan mun oman kokemuksen siitä. Ja tiedätkö, toi johtuu myös osittain siitä, ei edes osittain, se johtuu aika pitkälti siitä, että mä oon nainen ja sä et. Jonka takia mä saan enemmän tommosia kommentteja. Höpö. Mä otin nyt screenshotin tästä livestä sen takia. Höpö. Kyllä se johtuu siitä. Mä saan niin paljon naisvihamielisiä kommentteja. Eikö sä saat vaan vihamielisiä kommentteja? Ei kun mä saan naisvihamielisiä Sä kommentteja. saat vihamielisiä kommentteja sun jutuista, mutta sitä käytetään helppona aseena, että sä oot nainen. Älä ala selittää mulle, että mikä on naisviha ja mikä ei. No, kyllä mä vaan olen. Uskotko sä edes naisvihaan? Totta kai mä uskon. Kyllä mä luulen, että on ihmisiä, jotka vihaa naisia. Varsinkin semmoista tietynlaista inselimiehet, en mä tiedä. Ei. Jerry. Tiesitkö sä, että jokainen asia, missä on sana vihaa, ei tarkoita sitä, että sä aktiivisesti vihaat jotain asiaa? Tiesitkö sä ton? En tiedä. No nyt tiedät. Tiesitkö, tälle on myös sana misogynia. Mä olen. Uskotko sä misogyniaan? Uskotko sä misogyniaan? Uskonko mä misogyniaan? Joo, uskon. Mitä on misogynia? Mitä on mun mielestä misogynia? Naisviha. Ei mielestä, vaan mitä on misogynia? No totta kai se on mun mielestä, se on miten mä oon sen ymmärtänyt. Kato tässä. Se ei ole subjektiivinen asia. Sen termin määritelmä ei ole subjektiivinen asia. Kerro mulle mikä on misogynia, niin mä voin kertoa, onko mä samaa mieltä. Ei vaan kerro sä mulle mikä on misogynia. En kerro enää. Miksi et? Ei. Mikä on misogynia? Miksi mun pitäisi nyt kertoa sulle, kun sä olit niin tietäväs? Sä et tiedä, mitä se on. En tiedäkään. Kerro mulle. Vaikka mä kertoisin, niin sä et uskois. No kerro mulle, mikä nyt on?
Se on sortavaa. Sortavaa käytöstä, jota tapahtuu sosiaalisesti ja rakenteellisesti. Naisia kohtaan. Kyllä. Okei. Kurja juttu. Uskotko sä tohon? No riippuu nyt. Mikä sitä on? Sano esimerkki tällaisesta sortavasta. Esimerkiksi sä et saa työpaikkaa sun sukupuolen takia. No sehän on täysin väärin. No, onko se misogyniaa? On. Entä jos sua pidetään muuten vaan alempiarvoisena sun sukupuolen takia? Joo. Entä jos sua tytötellään? No ei. Miksei se ole? No ei se nyt ole. Mut miksi se ei ole? No se saattaa olla vahinko tai joku murrejuttu tai... Jos se ei ole vahinko tai murrejuttu. Hei. Jos se ei ole vahinko tai murrejuttu. Miksi se olisi? Miksi se olisi? Kyllä mä voisin tytötä sua, tyttö. Niin, mutta miksi toi on niinku ok? Jos mulle tulee siitä paha mieli, miksi se on ok? Mä en voi tietää, missä sulla tulee paha mieli. Mä kerron sulle nyt, mulle tulee paha mieli siitä, kun mua tytötellään. No jos mä kerron, että mulla tulee paha mieli sun äänestä. Mä en voi mun äänelle mitään, sä voit sille mitään, jos sä tytöttelet. Nyt sä voit olla hiljaa. Tää live olisi aika tylsä, jos mä olisin hiljaa. Mä olin kerran hiljaa, ja sä katoit mua tosi oudosti, että mitä ihmettä toi tekee, kun se on hiljaa. Se on outo tilanne, joo. Mä oon kokeillut tonkin. Eli siis mun kysymys on se, eikö sä pysty kunnioittamaan ihmisen toiveita, jos ne sanoo, että älä tytöttele, niin sun on pakko olla silleen, että no minäpäs tytöttelen. Pystyn paitsi, jos mä en tykkää susta. Sitten mä sanon sua tytöksi. Eli siis, koska sä et tykkää jostain ihmisestä, niin se oikeuttaa sut käyttäytymään sellaisella tavalla, mitä joku ihminen ei silti toivo. Joo. Miksi? Ei mua kiinnosta silloin se ihminen, niin mua ei kiinnosta, jos se on todella inhottava ihminen esimerkiksi, niin mua ei kiinnosta silloin. Onko mä niin inhottava ihminen, että jos mä pyydän sua olemaan tytöttelemättä, niin sä silti jatkat sitä? Jos sä pyytäisit, niin kyllä mä varmaan olisin tytöttelemättä. Niin, koska mä oon oikeasti aika kiva ja silleen nätti ja silleen muutenkin mukava ihminen. Niin kuin yleisesti kaikki muutkin ihmiset ovat. Ei oo. No, kyllä yleisesti ottaen on. Niin. Kyllä mä uskon, että niinku ihmiset on mukavia. Kaikkien kanssa energia. Mäkin uskon ihmisen hyvyyteen, niin kuin, mutta se ei ole mikään niin kuin ylivoimaisesti suurin osa hyviä ihmisiä. No en mäkään usko siihen, että suurin osa ihmisistä on hyviä ihmisiä, muuten kapitalistisessa yhteiskunnassa. Mutta se on ihan eri keskustelu. Kyllä. Niin. Ja nyt kun mä sanoin tuosta tytöttelystä, niin nyt mä saan tyttö ole hiljaa kommentteja kaikista eniten. Näetkö tämän kierteen? Ihmiset niinku tekee sitä, mitä mä oon just toivonut, että ei tee. Ja nyt sä naurat sille asialle. Se on kumma juttu. Niin, mutta onko toi niinku ok sun mielestä? Onko niinku sä voit tehdä asiaa? Yhteiskunnan pitäisi toimia, että kun joku pyytää, että älä tee tätä asiaa, niin sit ihmiset tekee sen. Onko toi, kun sä oot silleen, että meidän yhteiskunta ja meidän maailma voi kyllä niin huonosti, sen huomaa näistä asioista, mutta sit tää on semmoinen asia, mistä sä et huomaa sitä. Tää on meidän ero. Tää on se juttu, mistä mä huomaan, että meidän yhteiskunta voi huonosti. Koska yhteiskunta, joka voi hyvin, ei ikinä laittaisi tollaisia kommentteja toiselle ihmiselle, joka ei halua sellaisia kommentteja. Mutta me eletään tämmöisessä maailmassa. Vitsi, mikä vasta-argumentti. Wow, oikeesti. Sun pitäisi saada vuoden 2025 palkinto. Paras argumentti. Mä oon samaa mieltä. Mä oon täysin samaa mieltä. Ihmiset on perseestä. Ja jos mä nyt sanon tossa, että älkää mainitko mun viiksistä mitään ikävää, niin siellä ne alkaa tulla viiksistä ikävää. Ja se ei ole mulle shokki. Testataan. Katsotaan, saako se niinku enemmän noita kuin mä. Ei ne ole ikävät viikset. Joo, no ei muakaan haittaa se, että mä oon nainen. Eikä mua hirveästi kiinnosta tuo kommenttikaan rehellisesti, koska vähän tylsä. Voisi olla enemmän omaperäinen. Mutta mä väitän, että jos sä sanoisit nyt tuon viiksijutun, niin siltikään sä et saisi yhtä paljon tommosia vähätteleviä kommentteja. Tuosta joku kilpailu. Ei, tää ei oo kilpailu, vaan toi on väite.
Jokainen asia, Jerry, ei ole kilpailu. Luulisin sun aikuisena ihmisenä taas kerran tietävän sen, että jokainen asia ei ole kilpailu tässä maailmassa. Plus sukupuoli on ihan eri asia, tai tytöttely on muutenkin ihan eri asia kuin jotkut viikset. Mutta kenenkään kehoa ei pitäisi kommentoida. Kehoista puheen ollen, mä voin paljastaa. Mulla on tulossa, mä en tiedä vielä ensi kuussa, mutta sitä seuraavaan mulla tulee mahtava videohaaste ylipainoisille, lähinnä kehopositiivisuusvaikuttajille. Ja mä voin paljastaa sen tässä nyt, mutta mä teen sen vasta myöhemmin. Eli mä haastan jokaisen kehopositiivisuusvaikuttajan, joka väittää, että sä voit olla terve ja reilusti ylipainoinen samaan aikaan. Onko sä sitä mieltä mulle? Kysytään tähän väliin. Miten sä määrittelet terve? Aika monellakin tapaa. Onko sä metabolisesti esimerkiksi terve? Mikä on metabolisesti terve? Miten sun verensokerit menee, millaiset on sun lipidit, miten sun yleensä verenkuva näyttää, onko se terveen ihmisen verenkuva? Esimerkiksi näin. Miten seuraat sun verenkuvia? Kerran vuodessa pyrin, mutta kyllä pitäisi 2 kertaa mun mielestä. Mutta normaali ihmisen riittää mun mielestä kerran vuodessa, kun käy. Miten puhut sit terveydestä? Mitä? Miten muuten? Metabolinen terveys, mikä muu terveys? Se on yksi, ja se itse asiassa liittyy tähän mun haasteeseen, mutta voi olla fyysinen. Siis voi olla monta eri tapaa. Niin kuin. Kyllä me tiedetään molemmat, mikä on terve. Terveysjuttu. Mitä? Sosiaalinen terveysjuttu. Mielenterveys. Mutta se liittyy tähän haasteeseen. Mitä mieltä sä oot siitä, että voiko reilusti ylipainoinen olla terve? Mutta millä tavalla terve? No kun he sanovat näin, että he ovat niin kuin tämä on he sanoo, että se on terveellistä. Voivat olla terveellisiä, myös reilusti ylipainoiset. No edelleenkin, niin kauan kuin jos me puhutaan ylipainosta, jos me mitataan nyt ylipaino BMI-indeksin mukaan, joka ei kerro sun kehon koostumuksesta yhtään mitään, ja sillä viitataan niin kuin esimerkiksi siihen, niin sehän voi olla siis vaikka niin kuin fyysisestikin silleen ihan tervettä, vaikka nyt leikisti tai näin. Eli onko kukaan koskaan näistä kehopositiivisuusvaikuttajista määritellyt tarkemmin, että millä tavoilla mitä terveyttä he tarkoittavat sillä ylipainoterveydellä? Siis on väitetty. Siis moni kehopositiivisuusvaikuttaja, ei kaikki, mutta osa väittää, että he ovat ihan hyviä. Tämä on heidän painonsa. Tämä on heidän paino, mihin keho hakee. Ja kaikkea sitä kuulee nykyään. Mutta tämä on ihan ok mulla tämä paino. Paino saattaa 120 kiloa. Jos me mietitään vaikka BMI-indeksin mukaan vaikka 155 senttistä ihmistä, joka painaa vaikka 70 kiloa, niin sehän on ylipainoinen BMI. Sille tähän mitään merkitystä. Nyt puhutaan 155 senttistä, joka on 100 kiloinen. Silloin todennäköisesti isompi haukka kuin sulla. Voiko hän olla terve? Todellakin todennäköisesti on isompi haukka kuin sulla. Ei ole, ei. Mulla on valtava haukka. Mulla on aivan valtava haukka. Rintalihaksetkin paremmat ja jalat ja peppu. Ei. Voiko ylipaino olla terve? Edelleen määrittele se terve. Millä tavalla terve? Mä en tiedä, miten he määrittelevät sen. He puhuu siitä aina, että se on terveellistä. Tähän näin ympyrä sulkeutuu, koska sä et tiedä, millä tavalla he määrittelevät sen terveyden, jonka takia sä et voi tehdä videota siitä, että jossa sä koetat todistaa heidät vääräksi, koska he voivat puhua esimerkiksi vaikka mielenterveydestä. Okei, selvä. Mutta sehän menee siinä jo. Mä aion sen rajaa siihen, että teidän pitää olla metabolisesti terveitä. Entä jos kukaan heistä ei puhunut metabolisesta terveydestä? No sit mä voin sanoa, että te ette ole terveitä. Että tää on nyt yksi selkeä. Mun mielestä heidän pitää, koska normaali ihminen kun puhutaan, että mä oon terve, niin miettii kokonaisvaltaista terveyttä vaan yksi. Minua kiinnostaa niin paljon tämä terveys. Milloin sä puhut liika-alkoholin käytön haittavaikutuksista? Se on hyvin hyvä kysymys. Mä oon siitä puhunut monta kertaa vaan yksityisviestillä monen ihmisen kanssa, mutta video on tulossa. Usko pois. Jännä juttu, että sä oot tehnyt nyt tätä TikTokia silleen kumminkin useamman vuoden, mutta sä et ole puhunut siitä, mutta jotenkin silti sä nimetät itse terveysvaikuttajaksi tai mikä tämmönen joku ihme juttu muu. Mutta silti sä et puhu silleen muista terveysvaikutuksista kuin ainoastaan ylipainosta.
Puhuu niinku päihteitä. Onhan monta asiaa, mikä on epätervettä. On ylipaino, tupakapoltto. Se on jännä, että sä tartut vain yhteen. Miksi sä puhut tupakoinnin haittavaikutuksista, huumeiden käytöstä? Mun mielestä ne on aika selkeitä. Minkä takia sä puhut liiasta kofeiinin käytöstä? Tai kofeiinin ylipäätään? Miten se on haitallista? Sekin on terveydelle haitallista. No, niin mä pystyn tekemään vaan tietyn määrän videoita. Niin, mutta sä päätät itse, että sä teet ne kaikki jostain tommosesta kehojen lyttäämisestä. Koska se juttu on se, että sua ei kiinnosta terveys. Sua ei kiinnosta terveys. Sä oikeasti haluat vaan tekosyyn, jolla sä voit haukkua ihmisiä niiden ulkonäköä. Ja muka saada ne jotenkin silleen nalkkiin siitä asiasta. Ja sit itses niinku silleen, että joo, mua kiinnostaa oikeasti ihmisten terveys. Ei sua kiinnosta ihmisten terveys. Aikamoista olettamusta nyt. Ei nää olettamuksia. Tää on ihan tämmönen niinku siis juttu, minkä mä olen siis päätellyt. Siis mä tiedän, että se asia menee näin. Se, että sä et tiedä, että se asia menee näin, ei muuta taas kerran tosiasioita, Jerry. Elikkä siis, odotas nyt. Elikkä mua ei kiinnosta nyt terveys, ja mä tykkään vaan haukkua ihmisten ulkonäköä. En mä sanonut niin. Miten sä sanoit? Mä en sanonut, siis sä et niinku oikeasti ymmärtänyt taaskaan kerran, että mitä mä selitin. Sä sanoit, että mua ei kiinnosta terveys. Joo, kyllä niin sanoin, koska sua ei kiinnosta terveys. Mua kiinnostaa vaan lytätä ihmisiä. Joo. Ja sä nimität sen terveyden niinku taakse. Mä oon aika paha. Mä oon aika paha. Niin. Huhhuh, aika paha. Nyt sulle ilmi, koska mä oon mun mielestä aikaisemminkin sanonut tästä. Mä oon aikaisemminkin kysynyt, minkä takia sä et puhu alkoholista. Alkoholin haittavaikutuksista. Olen mä paljon puhunut siitä. Olen siitäkin. Tupakasta se on monimutkainen aihe. Se on mielenkiintoinen aihe. Mä en puhu siitä vielä enemmän. Se kehon koostumukset tai terveys ei ole ollenkaan monimutkainen aihe. Siitä voi jauhaa, mutta silleen niin kuin alkoholista ja tupakasta niin kuin niistä ei voi. Mun mielestä on yleisesti ihmisillä aika tiedossa niiden haittavaikutukset, mutta tällä hetkellä ihmisillä alkaa sumentua, että mikä on ylipainon haittavaikutus. Mun mielestä on aika jännä, että sä puhut, että tupakasta puhuminen on monimutkainen aihe. Samaan aikaan sä et osannut edes määritellä terveyden niin kuin määritelmää. Mitä? Ihan sama. Joo, mutta anyway. Onko meillä tässä joku aihe? Mä ajattelin, että mä voisin rupea syömään iltapalaa pikkuhiljaa. Joo, niin mä ajattelin kanssa ihan samaa. Mä ajattelin, että viimeistään 8 mä lopetan. Plus mulla on vain 14% akkuu. Mutta ennen kuin lopetetaan taas, niin oli ihan hauskaa oikeasti. Oli mukava silleen niin oikeasti väitellä pitkästä aikaa. No en mä nyt tiedä tästä hirveästi väittöä. Se Afrikan tähti kariutui heti. Mä olin oikeassa. Joo, vaikka niin. Leikitään. Ja esimerkiksi, jos sä pääsit jotenkin juttelemaan tämän pakokaverin kanssa, joka aloitti tämän koko Afrikan tähti pelleilyn, niin hän voisi avata ne kommentit. Tämä on ollut useampi vuosi jo, älä laita tätä. Joo, kyllä, ja se on rauhoittunut ennen kuin tämä avaa suunsa. Hän voisi avata ne kommentit, jotta ihmiset voisi keskustella ja antaa vasta-argumentteja. Hän vaan suotaa omiin ulostumaan. Jos sua kiinnostaa. Sä voit laittaa hänelle yksityisviestiä, jos sua oikeasti kiinnostaa. Sä vaan haluat nähdä, kun ihmiset haukkuu siellä sitä. Ei. Mä haluaisin nähdä oikeasta argumentteja, mä haluaisin nähdä, miten hän reagoi niihin, mutta kun mä tiedän, että hänellä ei ole. Hänellä ei ole antaa. Jerry, sä löydät niitä X:stä. Se on totta. Se on aivan. Huono argumentti. Mitä? Huono argumentti. Se täyttäisi... Ei ole. Koska se täyttyisi ihan... Ja tästä miten sinä ja miten hän keskustelee aiheesta, niin kuin sä vaan kiihdyt ja puhut päälle ja et niin kuin huomaa vasta-argumentteja. Tämä todistaa sen, että teille on ideologia tärkeämpi kuin totuus. Joo. Te haluatte pitää kynsihampaan kiinni siitä, että Afrikan tähti on nyt kolonialistinen peli, vaikka teille tuodaan tarjottimella ne vasta-argumentit. Jerry, niin. olit sinä, joka halusi pitää kynsihampaan kiinni siitä pelistä. En minä. Minä, joka on kuullut monta kertaa, että miten se peli liittyy kolonialismiin. Sinä et ole halunnut kuunnella minua. Nyt älä laita tätä muun syyksi. Sinä haluat, että hän avaa hänen kommenttikenttänsä, jotta sinä näet sen kaiken vihan määrän, mitä sinne tulee. Ja jotta sinne tulee jotain ihmisiä ullisemaan ja sanotaan sen, no minäpäs olin oikeassa ja pönkittää vähän lisää sun omaa egoa. Tuo ei kiinnosta mikään niin semmoinen niin oikeasti sellainen niin rakentava kritiikki, mitä aiheesta löytyy. Plus, jos sinua oikeasti kiinnostaisi aiheessa, lukisit hänen postauksen ja ymmärtäisit, että sieltä löytyy myöskin selityksiä erittäin rakentavasti ja kantavasti. Täällä on muuten Afrikan tähdet, toi on Afrikan tähti. Täällä on Afrikan tähdet tarina takaa, ja tämä Afrikan tähti, tiedätkö mikä se on?
Se on tämä timantti, ja se ostettiin, sitä ei ryöstetty. Se ostettiin ja se maksoi 150 000 puntaa. Ja kai sä ymmärrät, että se, että sä esität, että sä et kuuntele, niin on myöskin erittäin heikkoa argumentaatiota. Ei kun mä en esitä, että mä kuuntelen, mä en kuunnellut. Niin, no se on vielä heikompaa argumentaatiota. Elikkä itse Afrikan tähtikin on ostettu. Itse se timantti, mihin tämä perustuu. Se ei ole ryöstetty. Onko kolonialistit semmoisia, että ne tulee ja ostaa rahalla ja lähtee maasta pois? Ei, kun ne on niitä, jotka tulee ja ottaa yleensä väkivaltaisin keinoin. Näin. Se on vaan kumma. Se on vaan kumma, mitä nämä hommat. Mä en kuunnellut sua äsken. Miten Mä tiedän, mutta mä puhunkin yleisölle. Niin. Ei ne aina ota väkivalloin. Joo, ja mä en ymmärtänyt sun, että ne on maksanut siitä. Kyllähän ne siinä pelissäkin sä maksat jokaisesta laatasta, mitä sä avaat, ellei sinä saa arpakuutioista numeroa 4-6, minkä olen selittänyt sen sinulle jo aikaisemminkin. Se on kiva pieni pelimekaniikka, mikä ei liity sitten taas tarinaan ollenkaan. Niin, no tuo tarina nyt muutenkin on sitten, no olen senkin sanonut, että millainen se on. Mutta, ja sä oot näyttänyt tuota kuvaa nyt aika monta kertaa, mä olen nähnyt sen. Nyt se on siinä, nyt kiitos, mä menen nukkumaan, syömään ja nukkumaan. Mutta, mä haluan kumminkin lopettaa tämän liven aina silleen positiivisen tunnelman, mitä yleensäkin mulla on tapana. Eli sä puhuit aika paljon mun päälle tällä kertaa, se oli ihan hauskaa, vähän erilaista tai silleen, mutta mä sanoisin, että ennemminkin se on mun juttu, joten pidetään se sillä lailla päin. Se sopii mulle paremmin. Mutta siis oli hauska livetellä oikeasti pitkästä aikaa. Toivottavasti ehdit myös levätä, jos sulla on niitä kiireitä ja Joo. Tai, muutenkin. Kyllä, kiirettä pukkaa. Joo. Mutta oli mukavaa. Sille mun mielestä ihan hauskaa. Ja onneksi olkoon uudesta autosta. Toivottavasti Jari. Kiitos paljon. Se on teidän ansiostanne. Eipä mitään. Ilo olla avuksi. Joo, ei muuta kuin. Joo. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Ciao, ciao. Bye bye. No niin, moikka. Tää on muuttunut. Onko? Joo. Aha, mäkään en tiedä, miten tästä poistuttaisiin nyt. Tää on muuttunut. Mä en edes tiennyt, mistä se aikaisemmin poistuu, koska mä en ole ikinä se, joka poistuu. Poistu sä. Jos sä lopetat live, niin poistu. Mutta en mä halua, kun mä halusin sanoa vielä mun loppukommentit, että no mä voin sanoa tässä, että jos on mitään palautetta, niin laittakaa mulle TikTokissa tai IGDM:ssä, otan vastaan. Ja kiitos livestä. No niin, nyt. Poistu. Moikka.